No niin, tervetuloa kaikki paikalla olijat sekä lähetystä seuraavat nuorten presidentinvaalipaneeliin. Nimeni on Matias Mäkiranta ja toimin Nuorten Agenda 2030-ryhmän puheenjohtajana. Ollaan ihan alusta asti rehellisiä. Mä en ole pitkään aikaa nähnyt oikeastaan mitään niin tylsää kuin nämä presidentinvaalit, ellei mukaan sitten lasketa 4-kilosta maakuntauudistusta. Paneelikeskustelut on tähän mennessä ollut puisia, pääsääntöisesti kierrellyt ja kaarellut lukuun ottamatta muutamaa lyhyttä hetkeä. Myöskään mediassa ei ole herännyt kovinkaan vahvaa keskustelua suuntaan tai toiseen. Kalluppien mukaan vaalit päättyvät jo ensimmäiseen kierrokseen, ja siltä mustakin tuntuu, sillä ilman aitoa aktiivista keskustelua ei myöskään aidosti pohdita vaihtoehtoja. Vaalitenteissä ja mediassa on käsitelty aiheita suhteellisen suppeasti. Jostain syystä Suomessa on käsitys, että presidentin tehtävä on pelkästään turvallisuuspolitiikkaa tai oikeastaan Venäjäpolitiikkaa. Näin ei ole. Tässä tentissä tullaankin puhumaan aiheista, joista ei ole vielä riittävästi puhuttu, ilmastonmuutoksesta ja kestävästä kehityksestä. Pariisin ilmastosopimus, vaikka se välttämättä olekaan kaikilta toimenpiteiltään riittävä, on mielestäni yksi kansainvälisen politiikan suurimpia saavutuksia pitkään aikaan. Lähiaikoina Suomessakin on kohistus siitä, että Yhdysvallat irtautuu Pariisin sopimuksesta. Toki Trumpilla näkyy olevan suuria vaikeuksia päättää, mitä hän sopimuksesta ajattelee. Joka tapauksessa kohuja saisi syntyä muistakin aiheista. 2016 Sitra julkaisi selvityksen, joka osoittaa, että Suomi ei ainakaan tonaikaisilla päästösitoumuksillaan saisi täytettyä Pariisin ilmastosopimuksen tavoitteita. Selvitys ei aiheuttanut suurta mediahuomiota. Ja tämän jälkeenkään en ole kuullut huomattavista päästövähennyksistä. Päinvastoin, esimerkiksi päästökauppakompensaatio oli suora tuki päästöjä aiheuttaville yrityksille. Voidaankin kysyä, pysytäänkö me itsekään Pariisin ilmastosopimuksen tavoitteissa. Toki hyviäkin ulostuloja on tehty. Esimerkiksi ministeri Tiilikaisen tavoite tehdä Suomesta hiilineutraali jo vuonna 2045 on erinomainen. Suomi oli myös ensimmäinen valtio, joka sai aikaan Agenda 2030 toimeenpanosuunnitelman, joka toki sisältää muutakin kuin ympäristötavoitteita. Tavoitteita löytyy, mutta teot uupuvat. Presidentin valtaoikeudet kansallisessa politiikassa ovat hyvin rajalliset, ja hyvä niin. Ulkopolitiikan kärkikasvona presidentin tulee kuitenkin olla valmis viemään viestiä ilmastosopimusten puolesta tarpeen mukaan rohkeasti ja äänekkäästikin. Nuorten Agenda 2030-ryhmässä olemme olleet myös huolestuneita päätöksenteon lyhytjänteisyydestä. 4 vuoden välein käytävät vaalit asettavat väärän aikajänteen kestävälle politiikalle, joka vaatii vuosikymmeniä, eikä vuosia. Tästä johtuen kestävä kehitys ja ilmastonmuutos eivät saa ansaitsemansa painoarvoa tämän päivän päätöksenteossa. Nykyisten sukupolvien vastuulla on, että päätöksenteko huomioi myös tulevat sukupolvet. Siksi olemme Nuorten Agenda 2030-ryhmässä esittäneet, että Suomeen perustettaisiin tulevien sukupolvien valtuutetun tehtävä. Tarvitaan taho, joka järjestelmällisesti valvoo, että tulevien sukupolvien oikeudet toteutuvat ja nyt tehtävät päätökset ovat riittäviä ja oikeudenmukaisia seuraavia sukupolvia kohtaan. Päätöksenteon pitkäjänteisyys on tärkeää ja siihen tulee pyrkiä monin eri tavoin. Presidentin ja poliitikkojen vastuulla on nostaa kestävää kehitystä keskusteluun. Yksi keskeinen tapa tehdä päätöksenteosta pitkäjänteistä on ottaa nuoret mukaan päätöksentekoon. Nuorisolaki vaatiikin kuuntelemaan nuoria päätöksenteossa. Kesällä voimaan astunut kuntalaki sen sijaan velvoittaa jokaista kuntaa perustamaan kunnallisen nuorisovaltuuston. Myös oma Nuorten Agenda 2030-ryhmämme on hyvä esimerkki siitä, miten toteuttaa nuorten kuulemista. Ongelmiakin on kuitenkin yhä olemassa. Esimerkkinä sama kuntalaki. Kymmenistä kunnista puuttuu laista riippumatta yhä nuorisovaltuusto. Monissa päätöksissä nuoret sivuutetaan kokonaan. Meidän nuorten sukupolvi elää alati muuttuvassa maailmassa, jota uhkaavat niin ilmastonmuutos kuin eriarvoistuminen. Varallisuuserot, ilmastopakolaiset, ääriilmiöt, nälänhätä, jäätiköiden sulaminen, ikääntyminen sekä sukupuolten ja sukupolvien välinen epätasa-arvo uhkaavat kaikki modernia yhteiskuntaa. Presidentin tulee todellakin olla se arvojohtaja, joka aidosti peräänkuuluttaa kestävää kehitystä kansainvälisessä politiikassa. Nyt onkin siis aika kysyä, millaisen tulevaisuuden te, presidenttiehdokkaat, lupaatte tuleville sukupolville, Suomelle ja maailmalle? Otetaan lavalle paneelin juontajat Laura Vatheen ja Tapio Hautamäki. Vatheen on Helsingin yliopiston ylioppilaskunnan hallituksen jäsen. Tehtävissään hän vastaa ylioppilaskunnassa terveydestä, liikunnasta, yhdenvertaisuudesta ja vapaaehtoisista. Hautamäki on Aalto-yliopiston ylioppilaskunnan hallituksen varapuheenjohtaja, erityisvastuulla on yhteiskunnallinen vaikuttaminen ja edunvalvonta.
Annetaan juontajille raikuvat aplodit. Kiitos Matiakselle puheesta. Hyvät presidenttiehdokkaat, yleisö ja yleisö myös siellä striimissä. Mä oon tosiaan Laura Vateen ja tässä on Tapio Hautamäki. Tervetuloa myös meidän puolesta tähän tulevaisuuden lupauksia presidentinvaalipaneeliin. Tänään me puhumme nuorista, ilmastonmuutoksesta, kestävästä kehityksestä ja ihmisoikeuksista. Osa kuultavista kysymyksistä koskee näitä teemoja, joista on järjestävien tahojen mukaan puhuttu aivan liian vähän näiden vaalien aikana. Jos alle 18-vuotiaat saisi päättää, Suomen tasavallan presidentiksi valittaisi ensimmäisellä kierroksella Sauli Niinistö. Tämä tulos on Allianssin nuorisovaaleista, joissa 10 000 peruskoululaiset, lukiolaiset ja ammattikoululaiset äänestivät tässä tammikuun toisella viikolla. Nyt on aika haastaa tätä tulosta. Kysymyksiä tähän vaalipaneeliin on kerätty suoraan nuorilta, esimerkiksi sosiaalisen median kautta. Erityiskiitos Nuorten Agenda 2030-ryhmän Rasmus Karelille kysymysten koordinoinnista. Tilaisuuden järjestäjinä toimivat Nuorten Agenda 2030-ryhmä, Helsingin yliopiston ylioppilaskunta HYY, Aalto-yliopiston ylioppilaskunta AYY, Allianssi, Sitra sekä strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama All Youth-hanke. Tilaisuudessa saat viitata, instagrammata ja snapata niin paljon kuin vaan ehditte. Tapahtuman hashtag on lupauksia. Tilaisuudessamme on nimetty häirintä vastaava. Hän on Noora Löfström, löytyy täältä, ja voitte häneen siis olla tarvittaessa yhteydessä. Ovathan ehdokkaat valmiina, koska nyt on sitten aika aloittaa. Jokainen Suomen presidentti on jättänyt oman jälkensä maamme historiaan, ja jokainen heistä on ollut oman aikansa yhteiskunnallinen vaikuttaja. Näin aluksi meidän ehdokkaat pääsette esittelemään itsenne ja kertomaan, mistä juuri sinut presidenttinä tultaisiin muistamaan tulevaisuuden koulukirjoissa ja yhteiskunnassa. Ja Haavisto, olkaa hyvä, voitte ottaa. No niin, hyvää iltapäivää kaikille. Hienoa olla täällä ja kiitos tämän paneelin järjestämisestä. Olen kansanedustajana tehnyt pitkään työtä ulkopoliittisten asioiden parissa, 8 vuotta kansainvälisissä tehtävissä YK:ssa ja Euroopan unionin edustajana Pohjois-Afrikassa, Sudanissa, rauhan prosesseissa. Ja näihin tietysti liittyy omat keskeiset teemani näissä vaaleissa, jotka voi sanoa oikeastaan 3 sanalla, rauha, ihmisoikeudet ja ympäristö. Mulle itselleni ne merkitsee rauhaa paitsi maailmalla, niin myöskin yhteiskuntarauhaa Suomessa, naisrauhaa, rauhaa häirinnästä, kaikille oikeutta ilmaista omia mielipiteitään. Ihmisoikeuksien osalta sama juttu, puhutaan globaaleista ihmisoikeuksista, myöskin jokaisen oikeudesta olla oma itsensä Suomessa. Ja tietenkin ympäristön osalta juuri ne asiat, joista Matias tuossa nosti esille, ympäristö ja tämän tyyppiset asiat. Mistä minut muistettaisiin presidenttinä? Ehkä vähän kieliposkessa voisi sanoa, että tuolla Kultarannassa jokainen presidentti on jättänyt oman harrastuksensa. Svinhuvudilla se taisi olla kiekkoammunta ja Mauno Koivistolla lentopallokenttä ja näin poispäin. Toivoisin itse, että aurinkopaneeleista, tuulivoimasta, kestävän energiatuotannon asioista tulisi symboli myös Suomelle. Ehkä presidenttikin jonakin päivänä ajaisi sähköautolla. Joo, ja Haatainen sieltä seuraavana. Hyvät ystävät, mukava olla täällä kanssanne keskustelemassa niistä asioista, jotka olen halunnut tuoda myös tähän presidentinvaalikeskusteluun, tämän perinteisen ulko- ja turvallisuuspoliittisen keskustelun rinnalle. Olen puhunut turvallisuudesta, laajennetusta turvallisuuskäsityksestä, ja minulle on tärkeää se, että
että me ymmärrämme katsoa eteenpäin, että emme pysähdy ikään kuin tähän olemassa olevaan tai katso peruutuspeilistä, vaan katsomme tulevaisuuteen ja näemme tässä ja nyt ne keskeiset uhkat. Ja ne ovat juuri mitä tässä alustuksessa tuotiin esiin, ilmastonmuutos, eriarvoistumiskehitys niin Suomessa kuin maailmalla. Ja sitten se iso keskeinen asia, kehityksen jarru, on se, että naisten ja tyttöjen osaamispotentiaali on maailman yksi alikäytetyimmistä voimavaroista, jossa meillä on mahdollisuus käyttää voimavaroja ilman, että kulutamme maapallon resursseja. Mä itse olen koulutukseltani valtiotieteen maisteri, ennen sitä valmistuin sairaanhoitajaksi. Minulla oli ajatus mennä kehitysmaihin töihin, mutta jäin tänne, kun rakastuin mieheni, jonka kanssa edelleenkin elelen. Mä olen itse näissä kansainvälisissä asioissa ollut mukana ihan nuoresta lähtien. Silloin kun opiskelijapolitiikassa olin mukana, niin kyllä minun yksi syy, että miksi liityin omaan taustapuolueeseen, niin sosiaalidemokraatteihin, liittyy siihen, että se oli kansainvälinen liike. Ja sen puolesta, sen takia olen myös mukana ollut. Olen ollut mukana YK-liitossa, kirkon ulkomaanavussa ja erityisesti tasa-arvoasioissa olen ollut lukuisissa YK-kokouksissa, muun muassa Pekingissä, jossa naisten oikeuksia paalutettiin ihmisoikeuksiksi. Näiden puolesta tekisin töitä ja presidenttinä minut toivottavasti muistettaisiin siitä, että nostaisin kansalaiset keskusteluun, järjestäisin tilaisuuksia, joissa kuulisin niitä ihmisiä, joiden ääni ei tänä päivänä kuulu ja haluaisin, että nuoret otetaan myös mukaan rakentamaan yhteiskuntaa. Olen Matti Vanhanen ja ainakin minut muistuttaisin presidenttinä, joka presidenttivaalikampanjan erilaista vaalitilaisuusmahdollisuuksista valitsi tänään nuorten paneelin, se ainoa, joka nuorisojärjestöt ovat järjestäneet näissä vaaleissa. Pitää kuulla niitä huoleaiheita, ikään kuin sitä agendaa, jota tälle vuosisadalle nuoret mielellään rakentaisivat. Aikanaan lähdin politiikkaan, siinä oli pitkälti kaksi innostuksen lähdettä. Toinen oli ympäristön suojelu ja toinen oli globaalit haasteet. Osallistui aktiivisesti 70-luvun alussa YK väestövuoden organisoitiin omassa koulussani. Edelleenkin sen teema on tavattoman hyvin mielessäni, take care of the people and the population will take care of itself. Se on niin yksinkertainen perusasia, joka pätee edelleen tänäkin päivänä. Sen jälkeen nuorena olin pitkään muun muassa Suomen YK-liiton puheenjohtajana ja erilaisissa tehtävissä, jotka ovat valmentaneet kansainväliseen ajatteluun. Haluaisin, että kauteni muistettaisiin siitä, että globaali politiikka ja globaali näkökulma palautettiin Suomen ulkopolitiikkaan aivan sen kärkeen. Viime vuosina ehkä vähän olosuhteista johtuen päähuomio on kohdistunut tähän Itämeren rantakallioihin, tämmöiseen vähän niin kuin traditionaaliseen aseisiin liittyvään turvallisuuteen, jossa minusta ne uhat eivät ole sellaisia kuin tällä hetkellä ehkä mielellä annetaan ymmärtää. Meidän on satsattava yhdessä kymmenien muiden maiden kanssa, samalla tavalla ajattelevien maiden kanssa ympäristökysymykseen. Erityisesti olen tässä kampanjassa halunnut nostaa Afrikan. Afrikka on se teema, johon te tulette oma elämänne aikana törmäämään uudelleen ja uudelleen, ja myös tulevan presidentti pitäisi vuosittain vierailla Afrikassa ja osallistua erilaisiin konferensseihin sen kehityksen parantamiseksi. No niin, nimeni on siis Nils Torvalds. Monessa mielessä, jos katsoo mun historiaa, niin mä olen aika tyypillinen suomenruotsalainen. Siinä mielessä, että ura alkoi ruotsikielisestä teiniliitosta, melkein kaikki suomenruotsalaiset politiikat ovat aloittaneet siitä. Ensimmäinen työpaikka oli ylioppilaiden kansainvälinen apu, silloin vapaaehtoinen kehitysmaiden puolesta tekevä järjestö, työtä tekevä. Sen jälkeen olen pääasiassa tehnyt toimittajan töitä, ensin tiedonantajalehden omistamassa tai rahoittamassa Enhet-nimisessä lehdessä ja 80-luvun alusta Yleisradiossa olin kirjeenvaihtajana Moskovassa, olin kirjeenvaihtajana Washingtonissa. Olen tällä hetkellä Euroopan parlamentin jäsen ja ympäristövaliokunnan täysjäsen. Toivon, että minua muistetaan siitä. Se oli silloin pienen heitto.
yhdessä keskustelussa mä sanoin, että muistetaan siitä, että mä nostin opettajien palkkoja. Jos meillä ei ole päteviä opettajia, joiden ammatti ylpeyttä kunnioitetaan, niin meillä ei ole toimivaa opetusta. Ja siitä syystä mä olen edelleen sitä mieltä, että tästä opetuksesta pitää ehdottomasti pitää kiinni ja arvostaa sitä työtä, mitä ne tekee. Kiitos. Kyllösen Merja. Reilu 20 vuotta politiikassa kaikilla sen toimintatasoilla jollain tapaa mukana nyt näissä presidentinvaaleissa. Haluan, että minut muistetaan rakkauden suurlähettiläänä, rautaisena rauharouvana, joka edistää ihmisyyttä, rauhanvarustelua ja pitää Suomessa kiinni siitä niin tänä päivänä kuin historiassakin sitten myöhemmin, että kaikki päätöksenteko perustuu ihmisyyteen ja toimivaan ilmastopolitiikkaan. Paavo Väyrynen. Olen koko ikäni ollut tekemisissä kehityspolitiikan ja kestävän kehityksen kysymysten parissa. Luin vuonna 1972 ilmestyneen Rooman klubin raportin Kasvun rajat. Ja siinä minun maailmankuvani muotoutui. Olen sitten 70- ja 80-luvulla ulkoministerinä vastannut Suomen kehitysyhteistyöpolitiikasta. Sen jälkeen tuli erikseen kehitysyhteistyö. Ministeri. Ja sitten olin vuosina 2007-2011 ulkomaankauppa- ja kehitysministerinä taas vastuussa kehityspolitiikassa. Tällä hetkellä olen Euroopan parlamentin kehitysvaliokunnan varapuheenjohtajana mukana käsittelemässä kehityspolitiikkaa ja muun muassa tätä Agenda 2030 asiakirjaa siellä keskeisellä tavalla käsittelemässä. Minut varmaankin muistetaan siitä, että minun johdollani Suomi siirtyi hallitsemattoman globalisaation ja ylikansallisen yhdentymisen aikakaudesta uuteen aikaan, jota hallitsi kansallisvaltioiden vahvistuminen ja kestävän ihmiskuntapolitiikan toteuttaminen. Voin vielä mainita, että olen laatinut väitöskirjan siitä, miten Suomen ulkopolitiikan doktriinia toteutetaan tulevaisuuden ihmiskuntapolitiikassa, niin että myöskin sitä kautta olen näihin kysymyksiin perehtynyt. Väitöskirjan keskeisenä lähteenä oli Brundtlandin komission mietintö 80-luvun lopulta, ja siellähän kestävän kehityksen tavoite alun perin otettiin käyttöön. Kiitos. Puhutaan sitten nuorista suomalaisessa yhteiskunnassa. Viimeisimmän valtion nuorisoneuvoston ja nuorisotutkimusseuran toteuttaman nuorisobarometrin mukaan nuorten luottamus omaan elämäänsä on hyvä. Jopa 83% suhtautuu omaan tulevaisuuteensa myönteisesti ja toiveikkaasti. Suomalaisen yhteiskunnan tulevaisuuteen suhtautuu sen sijaan luottavaisesti vain 55% nuorista. Luottamus yhteiskuntaan on laskenut vuodesta 2008, jolloin 74% oli myönteisillä näkymillä suhteessa yhteiskunnan tulevaisuuteen. Maailman myönteiseen tulevaisuuteen uskomisen taso on vieläkin hälyttävämpi. Vain 25% nuorista näkee maailman tulevaisuuden myönteisesti. Seuraavan kysymyksen on valmistellut strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama All Youth-hanke, joka tutkii nuorten osallistumista ja luottamusta kestävän hyvinvoinnin edellytyksenä. Kysymys on, millä tavoin varmistat, että kaikilla nuorilla olisi mahdollisuus vaikuttaa yhteiskunnallisiin asioihin? Mitä tulee tehdä, jotta heidän luottamuksensa suomalaiseen yhteiskuntaan ja maailmaan tulevaisuudessa kohenisi? Haatainen, ole hyvä. Kiitos. Tämä kysymys on äärimmäisen tärkeä. Nuorten luottamusta yhteiskuntaa tai tulevaisuuteen varmasti on rapistanut se, että kun katsoo, mitä maailmassa ympärillä tapahtuu, kun näemme sen, että mitä ilmastonmuutos parasta aikaa tekee, ja kun tiedämme sen TV-välityksellä ja ihan tutkittua tietoa katsoen, että meillä ei ole aikaa paljon
pelastaa tämä planeetta. Ja kun katsomme ympärille, niin kriisit ja sodat näyttäytyvät meilläkin pakolaisaaltoina ja sitten omassa keskuudessa Euroopassa ja meidän lähialueilla, jopa meidän omassa yhteiskunnassa on nähty myös terroristisia iskuja. Ja kaikki tämä hämmentää, kun sitten vielä maailmanlaajuisesti näemme tämmöistä epävakaata kehitystä. EU:ssa Brexit luo epävarmuutta. Yhdysvalloissa on presidentti, joka twiittailee johtaa maata. Pohjois-Koreassa on diktatuuri, jossa on ydinase kehitetty. Ei ole ihme, että tulevaisuutta pelätään. Mutta se, mitä täällä kotimaassa voidaan tehdä, niin nuorten eriarvoistumiskehitys on se, johon minun mielestä pitää puuttua. Nuorille koulutus peruskoulun jälkeen niin, että tässä pääsee lukioon, ammatilliseen koulutukseen ja sitten myös nuorten työllistyminen. Luoda sitä näkymää siihen, että voi itsestään huolehtia, perustaa perheen, saada katon pään päälle. Että sitä luottamuspääomaa pitäisi nuorille kasvattaa. Ja siinä meillä päättäjillä on tietenkin vastuuta. Mutta yhtä lailla meidän pitää myös maalata kuva tulevaisuuteen, miten Suomi voi olla mukana aktiivisesti vaikuttamassa kaikilla niillä kansainvälisillä foorumeilla, joissa voidaan ratkoa näitä tämän päivän polttavia kysymyksiä. Ilmaston lämpeneminen, globaali eriarvoistuminen ja kriisien ja sotien ehkäisy ja ratkaiseminen. Silloin se on EU-politiikkaa ja YK:ssa toimimista, ja siinä Suomen pitää ottaa nykyistä vahvempi rooli. Thorvalds. Olisin itse asiassa aika hämmästynyt, jos nuoriso tänä päivänä luottaisi tulevaisuuteen. Näin oli meidänkin nuoruudessa. Mä kasvoin 60-luvulla siihen mittaan, missä te olette nyt, ja keskellä itse asiassa sitä kriisiä, joka liittyy Vietnamin sotaan. Ja me tietenkin epäilimme mitä suurimmassa määrin vanhojen sukupolvien kykyä hoitaa tätä maailmaa. Ja me olimme itse asiassa oikeassa. Eivät ne osanneet hoitaa tätä maailmaa. Mutta on yksi selkeä menetelmä. Pitää liittyä erilaisiin yhdistyksiin, pitää olla aktiivinen osa kansalaisyhteiskuntaa, koska kansalaisyhteiskunta on se itse asiassa ratkaiseva voima. Politiikka on ikään kuin ylätason politiikkaa. Me teemme, mitä me voimme, mutta jos meillä ei ole kansalaisyhteiskunta siinä mukana, niin ei meistä paljon hyötyä teille ole. Menkää siihen kansalaisyhteiskuntaan, vaatikaa muutosta, toimikaa muutosten puolesta. Kiitos. Kiitos. Vanhanen. Minäkin kääntäisin vähän tämän kysymyksen toisinpäin, että eihän vaikutusvalta ja valtaa ei sitä anneta eikä sitä saada, vaan se pitää ottaa. Niin päin se pitää myös teidän ajatella. Presidenttinä olisi rohkaisemassa nuoria vastuunottoon ja haastamiseen, mielipiteiden esittämiseen. Valta on nykyään erittäin paljon sananvaltaa, sanankäyttöä, argumenttien esittämistä, omien tavoitteiden ja ikään kuin esityslistan esille nostamista. Itselleni olin nuorena, teidän ikäisenä, olin aika pitkän jakson. Olin ensin Suomen varusmiesliiton puheenjohtaja, sitten keskustan nuorten puheenjohtaja, sitten valtion nuorisoneuvoston puheenjohtaja. Mun nuoruudesta noin 10 vuotta meni näihin tämmöisiin kärkitehtäviin vähän eri asioissa, nuorten äänen esillä pitämiseen, eikä sitä ikään kuin asemaa kukaan minulle antanut ylhäältä päin, vaan sitä piti tavoitella ja tätä rohkaisen myös teillekin, ja presidenttinä ilman muuta olisin niin kuin rohkaisemassa nuorta polvea nostamaan ne haasteet, ylihuomisen haasteet esille, jotka teidän aikaanne tulee koskettamaan. Ja tässä suhteessa presidenttitehtävien kannalta tämä ulkoturvallisuuspolitiikassa, niin kuin äsken sanoi, globaali näkökulma pitää palauttaa Suomen ulkopolitiikkaan. Kiitos, Haavisto. Hyvin samanlaisia ajatuksia, tai oma tausta on kansalaisliikkeessä ja ympäristöliikkeessä, joka nousi juuri näitä hallitsemattomia ympäristömuutoksia vastaan. Nähtiin, että Suomessa tai sen epä maailmassakaan ei ollut poliittisesti järjestäytynyttä liikettä, joka vaikuttaisi ympäristöasioihin. Samalla tavalla rauhanliike on noussut juuri sitä aseverustuloa vastaan, joka taas tällä hetkellä nähdään, ja tavallaan tarvitaan semmoinen uusi yhteisöllinen liike, ei vain Suomessa, vaan globaalisti, joka näihin asioihin vaikuttaa. Hyvänä esimerkkinä muuten esimerkiksi ydinkieltosopimuksen tai jalkaväkimiinakieltosopimuksen synty, ei niitä mikään hallitus esittänyt. Kansalaisjärjestöt nykyään vaikuttavat kansainväliseen politiikkaan ja tekevät siellä esityksiä. Maailma on tässä suhteessa muuttunut, ja oikeasti tavallinen ihminen, tavallinen kansalainen voi vaikuttaa halutessaan. Mutta nuorten osalta tietysti tässä kuvattiin ehkä nuorten sitä hyvää omaa uskoa omaan tulevaisuuteen, mutta ei niin paljon uskoa yhteiskuntaan. Niin tietysti meillä on paljon nyt pudokkuutta nuoria, jotka jää
systeemin ulkopuolelle, suuri 20-vuotiaiden joukko, jotka ei ole työssä, harjoittelussa eikä koulutuksessa, ja sitten erityisryhmiä, kuten maahanmuuttajanuoret ja muuta, joiden integrointi on oikeasti haastava asia tähän yhteiskuntaan, niin näiden eteen pitää kyllä tehdä työtä ja tehdä sellainen yhteiskunta, jossa nämä asiat on hoidettu. Ehkä täällä vaalikiertoilla itselleni semmoinen silmiävä kokemus, kun lähtee Helsingistä Kittilään, Sodankylään, Kainuuseen, niin nyt nuoret sanoo näillä alueilla, että ei me minnekään lähdetä, että tulevaisuus on Lapissa tänä päivänä ja muuta. Tämä on oikeastaan ensimmäisiä kertoja, kun kuulee nuorilta ihmisiltä hyvin vahvan uskon omiin alueisiinsa. Ja mun mielestä tämäkin on tärkeä asia, että maan sisäistä eriarvoisuutta vähennetään ja niin ihmisen elinmahdollisuudet ja toimintamahdollisuudet kaikilla paikkakunnilla turvataan. Väyrynen. Aikaisemmin kylmän sodan kaudella nuorilla oli toisenlaiset pelot kuin nykyään. Silloinhan pelättiin jopa ydinsotaa. Oli hyvin voimakas jännitys kansainvälisessä elämässä. Kylmän sodan kauden jälkeen alkoi tämä globalisaation ja ylikansallisen yhdentymisen aika. Globalisaatio on tuottanut paljon hyvääkin, mutta se on myöskin tuottanut paljon ongelmia nimenomaan täällä vanhoissa teollisuusmaissa. Työttömyyttä, valtavat tulo- ja varallisuuserot, leikkaukset julkisiin palveluihin ja sosiaaliturvaan sen takia, että globaali kilpailussa tämä hyvinvointiyhteiskunnan rahoittaminen on käynyt vaikeaksi. Samalla kun näitä ongelmia on kovasti ja nämä leikkaukset ja kielteiset ilmiöt ovat vaikuttaneet myös nuorisoon, on tullut sellainen tunne, että ei voi enää vaikuttaa asioihin, kun liian paljon valtaa on siirtynyt markkinavoimille ja ylikansalliseen päätöksentekoon. Nyt tämä globalisaation ja ylikansallisen yhdentymisen aikakausi on päättymässä sen takia, että ihmiset eivät sitä enää hyväksy. Yhdysvalloissahan protestoitiin, sekä Bernie Sanders että Donald Trump protestoi voimakkaasti globalisaatiota ja sen aiheuttamia ongelmia vastaan, vaati näiden ongelmien korjaamista. Britannian ero Euroopan unionista osoittaa, että ylikansallista yhdentymistä vastaan protestoidaan. Ratkaisu tähän on se, että palautetaan päätösvaltaa kansallisvaltioille ja luodaan sellaista ihmiskuntapolitiikkaa, jolla ryhdytään yhdessä hoitamaan näitä asioita, ohjaamaan globalisaatiota niin, että se tasapuolisemmin hyödyttää eri maita, korjataan yhdessä globalisaation ongelmat, tartutaan päättävästi ilmastonmuutokseen ja muihin ongelmiin. Tämä Agenda 2030 on ihmiskunnan ohjelma, miten tästä eteenpäin pitää edetä, ja sitä täytyy päättävästi toteuttaa. Sehän muuten velvoittaa myöskin yksittäisiä jäsenmaita. Eli Suomellakin on kansainvälinen velvoite poistaa köyhyyttä ja edistää kestävää kehitystä täällä omassa maassa. Kyllä. No se, miten nuorten vaikuttamismahdollisuuksia parannetaan, ei pelkästään niillä mahdollisuuksilla osallistua yhteiskunnalliseen toimintaan, vaan myös sillä, miten me poliittiset päätöksentekijät kuullaan ja järjestetään mahdollisuuksia kuulla teidän nuorten ajatuksia ja aidosti otetaan niitä vastaan. Koska kyllä tämänkin vaalikiertueen aikana on tullut hyvin vahvasti esille se, että suurin kansalaispalaute kohdentuu siihen, että me poliitikot emme välitä pätkääkään siitä, mitä kansalaiset toteavat, ajattelevat tai mihin vetoavat, vaan tehdään omille intressiryhmille mahdollisimman hyvää ja parasta politiikkaa. Tulevaisuuden näkökulmasta se kansalaisyhteisö, mihin nuorten kannattaa liittyä, on kansainvälinen rauhanliike, jotta me saadaan uudelleen se 60-70-luvun henki siitä, että rauhaa rakennetaan. Se ei vaan pysy itsekseen ja siihen tarvitaan meitä jokaista. Sitä kautta myös politiikka muuttuu kohti sitä mallia, jossa enemmän keskitytään ihmisiä koskettavaan politiikkaan, eikä käytetä kaikkia rahoja sotilaalliseen varusteluun. Kiitoksia. Seuraavaksi on sitten vuorossa Helsingin yliopiston ylioppilaskunnan eli HYYn kysymys. Suomella on ollut tutkitusti ja kansainvälisesti asema yhdenvertaisen koulutuksen mallimaana. Yhdenvertainen koulutus on perustunut kaikkien nuorten mahdollisuuteen hakeutua korkeakoulutuksen piiriin, riippumatta nuoren sosioekonomisesta taustasta. Viime aikoina tehdyt koulutussektorin leikkaukset ovat yltäneet varhaiskasvatuksesta korkeakouluihin. Leikkaukset ovat syöneet järjestelmämme mahdollisuutta edistää etenkin erityistä tukea
tarvitsevien nuorten kouluttautumista. Tällaisen kehityksen jatkuessa uhkana on koulutuksellisen yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon rapautuminen ja liukuminen järjestelmään, jossa perhetausta ja varallisuus määrittää mahdollisuuksia entistä enemmän. Siksi kysymme, toteutuuko mielestäsi nuorten yhdenvertainen oikeus koulutuksen saatavuudessa? Miten arvojohtajana toisit esiin yhdenvertaisten koulutusmahdollisuuksien tärkeyttä? Ja mennään ensin niin, että Vanhanen ja sitten Jaan puheenvuorot sen jälkeen. Koulutuksen määrärahoja on kahden eduskuntakauden aikana erilaisissa hallituskokoonpanoissa jonkin verran leikattu. En kuitenkaan näiden leikkausten yhteismäärä ihan niin paljon kauhistelisi kuin on, kun katsoo sitä kokonaistasoa, joka käytetään ja vertaan sitä, että me pystymme kuitenkin koulutusta uudistamalla myös parantamaan edellytyksiä. Mutta olen tuon kysymyksen perusasettelun kanssa tässä. Mä olen samaa mieltä ja se pitää olla meidän niin kuin tavoitteemme jatkossakin, että Suomen pitää olla yhdenvertaisen koulutusmahdollisuuksien maa. Asuinpaikan tai vanhempien varallisuustason ei saa vaikuttaa koulutuksen saamisen mahdollisuuksiin ja pitää olla monipuolinen koulutus kaikkialla maassa. Ehkä koulutuksen alueellisessa saatavuudessa siinä nämä tarpeet ja puutteet ovat ehkä ilmeisimmillään. Sitten kaiken tämän, voin sanoa, niin kuin hyvien periaatteiden lisäksi meidän pitää kuitenkin innostaa sitten myös koulutuksen järjestäjä siihen, että kyllä pitäisi kyetä myös niin kuin ylihuomisen tarpeita huomioimaan, että tämä koulutus ei saa olla niin kuin paikallaan, vaan kehitystyötä on tehtävä jatkuvasti, metodeja parannettava. Sanoisin, että ennen muuta ammatillisen koulutuksen puolella tämä tarve on suuri, että millä tavalla saadaan nämä työelämän jatkuvasti tapahtuvat muutokset riittävän hyvin ennakoitua koulutuksen puolella ja aikaan saatua sen tyyppinen koulutusjärjestelmä, jossa sitten myös ihmiset ovat valmiita täydennyskoulutukseen, koska se kerran saatu ammattitaito ei 40 vuotta riitä. Kyllä, sieltä tuli ennen kysymystäkin jo. Joo, presidentti arvojohtajana minun mielestä tänä päivänä on velvollinenkin pitämään huolta siitä, että sivistys Suomi palautetaan niille jalansijoille, mihin se kuuluu, että jokaisella lapsella ja nuorella on oikeus siihen yhdenvertaiseen ja nimenomaan todella maksuttomaan koulutukseen. Ei siihen malliin, mikä tänä päivänä on, että varsinkin toisen asteen koulutuksessa varsin moni joutuu lähtemään omalta kotipaikkakunnaltaan jo alaikäisenä liikkeelle, jos haluaa päästä lukioon esimerkiksi ja siitä jatkamaan eteenpäin. Tämä kysyy vanhemmilta voimavaroja, koska opintotukijärjestelmä, asumistukijärjestelmä ei tule vielä alle 18-vuotiaalle vastaan. Sen lisäksi, jos mietitään sitten sitä, että mitkä on ne jatkomahdollisuudet, ellei siihen maksuttomuuteen jatkossakin panosteta, niin siinähän tullaan taas vastaan vanhempien kukkaron sisältöön, että voiko lapsi korkeakouluttautua vielä tulevaisuuden Suomessa. Ja pienelle kansakunnalle, joka on aina perustanut koko elämänsä sivistykseen, kaikkien kouluttamiseen, niin on äärimmäisen tärkeää, että presidentti pitää huolen, että näistä asioista ei tingitä. Turvallis. Käytin viime keskiviikkona Ylen haastattelussa hyvin tietoisesti yhtä sanaa, hylkysyrjää. Olin napannut tämän käsitteen tai tämän sanan Joensuun nuorisotutkijoiden julkaisusta. Ja tämä julkaisu osoittaa erittäin kouriintuntuvalla tavalla, että tällä hetkellä meillä on paljon nuoria ihmisiä, varsinkin Itä- ja Pohjois-Suomessa, joiden yhdenkaltaiset oikeudet ovat itse asiassa loukattu jo aikoja sitten. Ja nuorisotutkijat itse asiassa miettii sitä, että voitaisikohan hallitusta viedä oikeuteen tästä asiasta. Erittäin mielenkiintoista, koska se, mitä tässä kysymyksessä oli, että me nyt järjestelmällisesti höylätään tätä järjestelmää ja jossain vaiheessa se ei enää kestä niitä rasituksia. Sitten me myöskin ammattikoulutuksen suhteen. Me olemme pitkään sanoneet, että saksalainen oppisopimusjärjestelmä on hyvä ja sitten kun me loikataan siihen oppisopimusjärjestelmään, niin ei anneta enää perusopetusta ammattikoulusta.
Eli kyllä tässä jotain on nyt vielä ikään kuin koko ajatustavassa. Ja jos me emme pidä kiinni tästä rakenteesta nyt, niin 10 vuoden kuluttua siitä ei enää pysty pitämään kiinni. Ja siitä syystä emme saa antaa periksi opetuksen suhteen. Haavisto ja Haatainen sitten sen jälkeen. Joo, kyllä tämä koulutus ja sivistys Suomen vaaliminen on myöskin presidentin keskeinen tehtävä, vaikka presidentti ei näistä laista suoraan päätä tai näistä budjeteista päätä. Ja ehkä tuskallisimpia käsittelyjä nyt vaikka tällä eduskuntakaudella eduskunnassa on olleet nämä koulutusleikkaukset ja niiden kohtalokysymykset, jotka tässä on noussut esiin, toisen asteen opiskelijoiden oppikirja tai välinekustannukset ammatillisella puolella, jotka voi nousta toiseen tonnin lukukautta kohti. Myöskin kaikki sellaiset leikkaukset, jotka vähentää lähiopetusta esimerkiksi ammatillisella puolella, joihin täällä on viitattu, niin kyllä ne vähentää suomalaisten osaamista ja ammattitaitoa. Ilman muuta presidentti myöskin niin kuin arvojohtajana puhuisi tästä, kun puhutaan tulevaisuuden Suomesta. Ja sitten erilaisten syrjäytyvien ja syrjäytyneiden ryhmien kohdalla mainitsin paitsi maahanmuuttajat, että meillä on esimerkiksi meidän oma romaniväestö, jolla on hyvin suuri koulupudokkuus edelleen. Me ei olla pystytty hoitamaan näitä asioita kuntoon, ja tämä on minusta häpeä Suomelle. Ja sitten viimeisenä tässä ehkä mainitsisin erilaiset kielelliset oikeudet. Ajattelen silloin saamelaisnuoria, heidän tietään omalla äidinkielellään opiskella korkeakoulutasolle asti. Myöskin suomen ruotsalaisen vähemmistön oikeudet opiskeluun on tärkeitä. Suomea on yritetty brändätä monella tavalla, mutta minusta pitää muistaa se, että kannettu vesi ei kaivossa pysy. Sivistys, koulutus, korkeakoulutuksen taso on ollut Suomen valttikortti, ja se on tuottanut myös sitä hyvää, sitä yhteiskunnallista kohesiota ja yhteenkuuluvuuden tunnetta. Kun toimin opetusministerinä, niin silloin saatiin nämä PISA-tulokset, maailman huipputulokset kaikilla osa-alueilla. Se ei ollut minun ansiota, vaan se oli niiden nuorten ja opettajien työn tulosta ja meidän tasa-arvoisen koulutusjärjestelmän tulosta. Mutta ne tulokset, niihin ei voi jäädä makaamaan niiden varaan. Silloin muistan, kun kutsuttiin eri puolelle maailmaa alusta. Mä olin Japanissa ja Chiilessä Maailmanpankin kutsumana Irlannissa puhumassa meidän koulutusjärjestelmästä. Ja oli kyllä aika hienoa niin kuin kokea se, että pieni Suomi voi jollain asialla niin kuin tulla kirkkaasti läpi ja myös kansainvälisesti saada sellaista luottamuspääomaa. Sellaista pääomaa, jota voidaan hyödyntää sitten muissakin asioissa, että mistä ollaan kiinnostuneet, ja se on minusta tärkeää. Että tässä on myös presidenttinä pitäisin tätä asiaa tärkeänä myös sen takia, että tämä on myös Suomelle tärkeä, kun toimimme maailmalla ja kun haluamme olla uskottavia. Mutta sitten tullaan siihen vakavampaan asiaan, eli koulutuksen merkitys nuorille ja erityisesti nuorten kokemukseen siitä, että he on osa tätä Suomea ja että he tulevat kuulluiksi. Kantaisin huolta varsinkin syrjäseuduilla ja Pohjois- ja Itä-Suomessa koulutuksen mahdollisuuksista. Ammatillisesta koulutuksesta on leikattu, nyt koulutuspaikkoja ei ole, ja tätä kasvua ei pääse tapahtumaan, kun ei saada osaavaa työvoimaa, kun ei ole riittävästi koulutuspaikkoja. Ja toinen asia, jonka näin tänään Helsingissä, kun asun täällä ja eilen tapasin maahanmuuttajanuoria, se huoli siitä, että maahanmuuttajanuoria ei kannusteta samalla tavalla esimerkiksi lukioon hakeutumaan kuin syntyperäisiä tai sanotaan niin kuin kantasuomalaisia. Eli meillä on sisäänrakennettua tämmöistä eriarvoistavaa mekanismia myös täällä, ja nämä on paljastettava. Näistä myös puhuisin presidenttinä. Ja Väyrynen. Niin, tämäkin kysymys pitää asettaa laajempaan yhteyteen. Todellakin, niin kuin Matti Vanhanen sanoi, viime vuosina kaikki puolueet ovat olleet erilaisissa hallituksissa mukana tekemässä leikkauksia ja koulutukseen. Eihän tätä kukaan ole mielellään tehnyt, mutta tämähän on juuri sitä, mitä aikaisemmassa puheenvuorossani esitin. Globalisaation vuoksi on syntynyt kansantalouksien yhteiskuntien kilpailu, jossa vanhojen teollisuusmaiden hyvinvointiyhteiskunnan rahoittaminen on käynyt vaikeaksi ja joudutaan leikkaamaan julkisia menoja. Mutta Suomen kohdallahan on vielä sitten se onneton asia, että osana tätä ylikansallista yhdentymistä Suomi vietiin ainoana Pohjoismaana mukaan euroon. Ja sen takiahan meillä on eletty 10 vuotta, ettei ole ollut lainkaan talouskasvua. Ruotsi samana aikana on vaurastunut, Ruotsin elintaso on nyt 25% korkeampi kuin 10 vuotta sitten.
Jos Suomessa olisi ollut yhtä hyvää talouskehitys kuin Ruotsissa, meidän kansantulo olisi nyt vuosittain noin 50 miljardia euroa suurempi. Julkisella vallalla olisi 25 miljardia enemmän rahaa käytettävissä. Ei olisi tarvittu tehdä näitä leikkauksia. Ja kun katsotaan tulevaisuuteen, jos me pysyttäydymme tässä eurossa, josta me tämmöisenä syrjäisenä maana olemme joutuneet ja joudumme kärsimään, niin meidän talousnäkymät on jatkossakin huonot. Meidän pitää palauttaa taloudellinen itsenäisyys, niin kuin muilla Pohjoismailla on. Oma valuutta, oma talous- ja rahapolitiikka. Ja tätä kautta päästään vaurastumaan ja saadaan jälleen panostettua myöskin koulutukseen rahaa. Totta kai on sitten kysymys priorisoinnista ja voidaan aina keskustella, mistä leikataan. Ja totta kai minä monestakin syystä presidenttinä pitäisin huolta siitä, että yritettäisiin nyt ainakin koulutuksesta pitää huolta niin hyvin kuin suinkin mahdollista. Mutta täytyy muistaa tämä suurempi kuva. Silloin jos talous menee huonosti, niin silloin kaikki kärsivät siitä. Jos saadaan talous nousuun, niin silloin kaikki voittavat. Turvallisilta ihan lyhyt viimeinen kommentti tähän aiheeseen. Niin aina kun kuuntelee Paavoa näissä asioissa, niin tullaan tähän lopputulokseen. Eli että euro on kaiken synnin alku ja juuri. Jos verrataan Ruotsin kehitystä ja Suomen kehitystä, niin meidän huomattavasti kapeampi teollinen tausta on se, joka johti sitten 07 kriisin jälkeen erittäin pahan ongelmaan. Kun Ruotsin leveämpi tausta antoi vähän voimia pärjätä tämän kriisin yli, mutta perimmäisenä syynä ei ollut euro. Pääasiallinen syy on euro. On joitakin muita selittäviä Hyvä. Tekijöitä, mutta pääosin kysymys on eurosta. Sitten Aalto-yliopiston ylioppilaskunnan kysymys jatkaa samasta aihepiiristä. Nuorten parissa on korkeakoulutukseen pääsyssä aliedustettuja ryhmiä, kuten vammaisia ja Suomeen lapsena muuttaneita henkilöitä. Lisäksi toisen asteen oppimateriaalien maksullisuus ja opiskelijoiden sosiaaliturvan muuttaminen lainapainotteiseksi heikentävät vähävaraisten nuorten mahdollisuuksia hakeutua korkeakoulujärjestelmän piiriin. Kuinka edistäisit sitä, että korkeakoulutuksen piiriin pääsisi entistä enemmän myös nykyisellään aliedustettujen ryhmien nuoria? Ja Turval saa avauspuheenvuoron. No mä voisin aloittaa sillä, että tämän vammaisongelman tunnen erittäin hyvin. Mä olin ruotsinkielisen vammaisjärjestön puheenjohtaja. Meillä on sellainen sanonta, että kukaan ei ole mukana tässä yhteistyössä tai tässä työssä pelkästään siitä syystä, että se on kiinnostava, koska se ei hirvittävästi kiinnosta juuri ketään. Meillä kaikki, jotka ovat siinä mukana, ovat mukana erittäin henkilökohtaisesta syystä. Mulla on 5 lasta, josta 4 on niin sanottu XXY-lapsi, eli hänellä on 1 ylimääräinen geeni, joka tarkoittaa sitä, että hänellä on oppimisvaikeuksia. Tärkeää on, että silloin saadaan tukea jo koulussa, eikä laiteta ikään kuin sivuryhmään, niin kuin tällä hetkellä laitetaan. Sillä tavalla, että otetaan mukaan. Se on myöskin muille oppilaille terveellistä, että heillä on vammainen ihminen siinä luokassa, koska yhtäkkiä ne oppivat sen kautta, että vammainenkin ihminen on yhtä arvokas ja osaa eräitä asioita paremmin kuin me niin sanotut normaalit. Eli pitää mennä tosiseikkoihin ja katsoa, että jokainen vammainen saa sitä koulutusta, mihin hän pyrkii, ja että meillä on avoin yhteiskunta, joka todella ottaa niitä mukaan, eikä sulje niitä ulkopuolelle, niin kuin tässä tapauksessa kävi. Kiitos. Kyllä näin. No, presidentti arvojohtajana voisi pitää huolen siitä, että myös näitä niin kutsuttuja vähemmistöryhmiä pääsisi sinne presidentin kansliankin töihin, että me voitaisiin osoittaa, että kaikilla ihmisillä on yhtäläinen mahdollisuus menestyä ja pärjätä elämässään, kun tuntuu, että niin vammaiset kuin vajakuntoiset ja, tai jollakin tavalla muutoin osattomaksi jäävät on niin kuin ulkopuolella myös sitä näkyvästä elämästä. Ja sitä kautta mun mielestä me saataisiin ihan yhteiskunnalliseen keskusteluun ylipäätänsä se asia, että eriytetäänkö me ihmiset esimerkiksi nyt vamman takia. Ja sillä tavalla me saataisiin sitten koulutusjärjestelmää myös mukautettua niin, että ihmiset voi olla mukana. Siellä on avustavaa henkilökuntaa, järjestelmä on joustava, sisäänpääsyt, liikkumiset, koululuokat on esteettömiä, koko yhteiskunta on esteetön. Tänä päivänähän mikään ei ole esteetöntä, et pääse sieltä kotiovesta ulos, etkä joukkoliikennejärjestelmäänkään kaikkinensa. Että
olisit niin kuin tasavertainen, yhdenvertainen jäsen yhteiskunnassa. Haavisto. Tässä hyvin käsiteltiin tätä vammaiskysymystä. Otan maahanmuuttajat ja oikeastaan nyt Suomeen tulleet pakolaiset turvapaikanhakijat yhdeksi esimerkiksi. Olen tavannut heidän joukossaan monia, jotka ovat lopettaneet tai joutuneet keskeyttämään korkeakouluopinnot sitten sodan vuoksi ja paineet ja tulleet Suomeen. Ja tapasimme syyrialaisen nuoren, joka todettuaan, että ei voi jatkaa Helsingin yliopistossa, koska hän on englantia puhuva henkilö, ei pysty osallistumaan pääsykokeisiin, oli hankkiutunut Tallinnan yliopiston kirjoille ja siellä sitten maksun kautta tekee tätä ensimmäistä korkeakoulututkintoaan asuen Suomessa. Ja meillä on aivan niin kuin käsittämättömiä tapauksia, joissa me ei näköjään pystytä millään tavalla ottamaan huomioon henkilön taustaa. Ja sitten jos päivitellään, että esimerkiksi maahanmuuttajat eivät suorita korkeakouluopintoja tai muuta, tällaisissa asioissa pitäisi kyllä olla harkinta. Meidän pitäisi ottaa kaikki irti niistä ihmistä, jotka ovat Suomeen tulleet, ja auttaa heitä valmistumaan tutkinnoissa, käyttämään heitä täällä aktiivisesti työvoimana. Väyrynen. Niin, hyviä vastauksia, yhdyn niihin, mutta pieni lisäys. Minulla on semmoinen epäily, että tämä vireillä tai toteutettavana oleva suunnitelma, että yliopistojen pääsykokeet poistetaan, lisää näiden huonosti opiskelemaan päässeiden ryhmien ongelmaa. Ja epäilen muutenkin, että tämä uudistus ei ole onnistunut. Olisi parempi, että pääsykokeet säilytettäisiin. Seuraavana Vanhanen. Mä otan tämän toisen puolen tästä kysymystä, liittyy tähän opintojen rahoittamiseen, lainapainotteisuuteen. Tiedät, ei sitä kukaan varmaan mielellään ota vastaan, mutta toisella puolella on julkisen talouden krooninen alijäämä ja on pitänyt pyrkiä etsimään ratkaisuja, joilla myös tätä julkista taloutta saadaan vakautettua. Tästä ei ole niin hirveän kauan aikaa, 25 vuotta taaksepäin, kun meillä oli hyvin lainapainotteinen opintojen rahoitus, mutta 90-luvun alun lamassa, jolloin nuorisotyöttömyys kasvoi korkealle, silloin se lamahallitus päätyi siihen, että käännetään se toisinpäin, että tulee opintoraha, koska työllistymisen mahdollisuudet olivat heikot. Mutta kyllä tällä hetkellä voidaan ajatella niin, että Aalto-yliopistosta valmistuvat opiskelijat, heidän työllistymisen mahdollisuus on erittäin korkea. Meillä on vahva ikääntymiskehitys käynnissä, työpaikkoja avautuu ja yliopistotutkinnon suorittaneen työllistymismahdollisuus on hyvin korkealla ja mahdollisuus myös huolehtia opintolainan takaisinmaksusta on parempi. Siksi minusta sanotaan, on ollut tämmöiset yhteiskunnalliset objektiiviset perusteet sille, että voidaan jonkin verran painopistettä siirtää opintorahasta lainoituksen puolelle. Ja kun te olette aikanaan yhteiskunnallisia päätöksentekijöitä, te joudutte samalla tavalla kuin minä 25 vuotta sitten tekemään yhtä päätöstä, nyt harkitsemaan toiseen suuntaan. Samalla tavalla te joudutte ottaa tätä kokonaisuutta eri vaiheessa huomioon ja yrittää löytää semmoisen ratkaisun, joka kokonaisuuden kannalta olisi perusteltu. Haluatko Haatainen käyttää vielä puheenvuoron? Kiitos, en vielä käyttänytkään. Mielellään puhun tästä koulutuksesta. Tämä on todella tärkeä asia. Se, että miten saadaan vammaisten osuutta kasvatettua tai niin kuin osuuttaa vastaavasti, oli tämä kysymys, ja sitten muualta Suomeen muuttaneet. Tämä on iso kysymys, jonka äärellä pitää ihan oikeasti pysähtyä. Kyllä mä sanon, että ne opiskeluolosuhteet, että on esteetön opiskelupaikka kaikille mahdollinen, myös siihen opinto-ohjaukseen satsaamista. Että hyvin, mä sanoisin, että opinto-ohjauksessa pitäisi kyllä niin vahvistaa vielä sitä otetta ja laatua, että miten nuorille niitä tulevaisuuden kuvia oikein sitten annetaan ja maalataan. Että se on minusta tärkeää, että siinä vaiheessa, kun nuori miettii, että mikä tulisi, niin kaikilla nuorilla ei ole samanlaista taustaa, esimerkiksi vanhempiensa esimerkkitaustaa tai sukulaisia, jotka voisivat niin kuin avata sitä, että mitä näissä kussakin yliopistossa voi opiskella, mitkä mahdollisuudet sieltä avautuvat. Siihen satsaisin kovasti. Mutta kyllä tämä koulutuksen leikkaukset ja nämä on oikeasti kohdistuneet nyt siihen, että kouluissa säästetään ihan siellä perusopetuksessa tuesta, jota esimerkiksi vammaiset nuoret ja lapset tarvitsevat.
Englanninkielistä opetusta pitäisi pystyä lisäämään myös. Sitä on lisätty yliopistoissa ja korkeakoulussa, mutta sen tarjoamista pitää pystyä lisäämään, koska me olemme kansainvälistyvä maa ja niin täytyy ollakin. Sitten tästä lainapainotteisuudesta, niin itse olen sen lainani aikana ottanut opintoihini ja kyllä 90-luvun alun lama oli se, joka varmasti meidän sukupolvelle opetti aika karvaasti sen, että mikä siinä lainassa sitten on se kääntöpuoli, että se pitää maksaa sitten pois. Ja tämä varmaan säikäytti aika pitkäksi aikaa myös nuoret, ja siitä syystä se opintoihin hakeutuminen saattaa monella nyt tyssätä siihen, että jos se on lainan varassa täysin, niin pienituloiset, vähävaraisista perheistä tulevat lapset niin eivät valitsekaan sitä korkeakoulutietä, joka on useampien vuosien opiskeluputki. Sen takia pitää huolta opintotuesta, että se mahdollistaa myös kunnollisen elämän. Kiitoksia vastauksista. Ja seuraavaksi siirrytäänkin sitten kestävän kehityksen aiheisiin. Kestävällä kehityksellä tarkoitetaan sellaisia tekoja, joiden tarkoituksena on turvata nykyisille ja tuleville sukupolville hyvät elämisen mahdollisuudet. Jotta nämä teot voisivat olla kestäviä, päätöksissä tulee huomioida kolme kovaa, eli ympäristö, ihminen ja talous. Suomi on sitoutunut edistämään YK:n kestävän kehityksen Agenda 2030 tavoitteita. Ja nämä tavoitteet on universaaleja, eli ne kuuluu meille kaikille. Suomi onkin kannustanut jo organisaatioita, yrityksiä ja kansalaisia tekemään tämmöisiä sitoumuksia näiden tavoitteiden saavuttamiseksi. Sitoumuksen pääsee tekemään kuka tahansa osoitteessa sitoumus2050.fi. Täällä jokainen meistä voi tehdä tämmöisen sitoumuksen, ehdokkaat voivat tehdä ja myös striimin takana katsojat voivat tehdä. Ja se voi olla oma tai koululuokan yhteinen tai sitten vaikka järjestön kanssa. Näihin kestävän kehityksen päätavoitteisiin kuuluu esimerkiksi seuraavat. Äärimmäisen köyhyyden ja nälän poistaminen, terveyden ja hyvinvoinnin lisääminen, koulutuksen takaaminen kaikille, eriarvoisuuden poistaminen, sukupuolten välisen tasa-arvon lisääminen, kuluttamisen sopeuttaminen kestävälle tasolle, kestävän teollisuuden mahdollistaminen, ilmastotekojen toteuttaminen sekä rauhan ja oikeudenmukaisuuden edistäminen. Ja kysymys on, mitä kestävä kehitys merkitsee sinulle? Minkä kestävän kehityksen tavoitteen nostaisit ensisijaiseksi Suomen ulkopolitiikassa ja arvojohtajana Suomessa? Ja Kyllönen voi käyttää avauspuheenvuoron tähän. No, kun kuuntelin, te luitte noita tavoitteita, niin sehän tuntuu, että se on suoraan sieltä omasta vaaliohjelmasta, mitä on ikiaikaisesti. Ehkä mä sieltä Agenda 2030 sitten kopsasin jotain, tunnustan. Mutta lähtökohtaisesti se, mitä se mulle merkitsee, niin se on sitä oikeaa arvopolitiikkaa. Se on se lähtökohta, millä me pidetään yhdenvertainen maailma niin kuin rootelissaan, että ihmisellä on hyvä olla ja me ei tuhota tätä planeettaa, missä me eletään ja ollaan. Ja kyllä mä näen, että se ilmastotyö, kun se on kaiken pohja, että me pidetään huolta tästä planeetasta. Ja ehkä semmoinen konkreettinen teko, minkä haluaisin niin kuin ihan ihmisyys-, ilmasto-, talousnäkökulmasta suomalaisten ottavan niin kuin, omakseen, on tämän toiseksi suurimman hiilinielun merien puhdistaminen muoveista. Ja meillä Suomessa varmasti löytyisi siihen osaamista, huippututkijoita, huipputekijöitä, nuoria innovaattoreita, jotka voisivat miettiä tähän ratkaisuja. Ja sitä kautta syntyisi myös sitä taloudellista toimeliaisuutta, toki sen rinnalle, kun ajatellaan, että tällä biotaloudella korvataan sitten niitä fossiilisia, kuten myöskin muovia. Mutta että se olisi vähän laajempi se paletti, että kaikessa mietittäisiin, miten voidaan ilmastoasiaa ja planeetan tulevaisuutta edistää. Haavisto. Joo, kiitos näistä Agenda 2030 tai tästä Kyllösen vaaliohjelmasta, niin valitsisin tämän tavoitteen 16, eli rauha ja oikeudenmukaisuus, koska kyllähän kaikki lähtee
rauhasta ja itse asiassa oli iso työ saada tähän Agenda 2030 tämä yhteiskunnallinen kehitys, rauha, oikeudenmukaisuus, oikeudenmukaiset yhteiskunnat mukaan. Se on niin kuin uutta tässä verrattuna vaikka näihin vuosituhattavoitteisiin, jotka oli vuonna 2015 vuotta voimassa. Sellainen asia, jonka itse Suomen presidenttinä nostaisin esiin, olisi ilmastosopimuksen rinnalle maailman väestösopimuksen tekeminen. Viimeksi väestökysymyksestä keskusteltiin kunnolla vuonna 1994 Kairossa maailman väestökonferenssissa, ja sen jälkeen se on ollut niin vaikea aihe niin Vatikaanille kuin ehkä islamin maille, että sitä ei oikein pystytty lähestymään. Ja se tapa, jolla lähestyisin Suomena tätä on, että väestökysymyksiin voidaan tehokkaammin vaikuttaa naisten koulutuksen, naisten aseman parantamisen, hyvinvoinnin, terveydenhuollon kautta, eli näiden positiivisten välineiden kautta. Jos katsoo Afrikkaa vaikka, niin Botswanan kaltaiset maat on tähän pystyneet vaikuttamaan. Ja silloin tällaisten asioiden esille nostaminen minusta Suomessa olisi Suomen puolelta olisi erittäin tärkeää. Ja me tarvitaan maailman väestösopimusta ilmastosopimuksen rinnalle se vuoksi, että jos me katsotaan väestökehitystä nyt, mennään reippaasti yli 10 miljardia vuonna 2100, mutta Afrikassa se nelinkertaistuisi väestömäärän osalta. Eli tultaisiin nykyisestä miljardista yli 4 miljardiin. Afrikan rakenteet, maiden kyky tarjota väestölle palvelua eivät tätä kestä. Meidän pitäisi nyt toimia tämän asian eteen. Vanhanen. Kaikki nämä tavoitteet muodostaa kokonaisuuden ja näillä kaikilla on merkitystä, ei pidä sillä tavalla poimia yhtä yksittäistä. Itse nostaisin vahvasti esille yhtenä välttämättömyytenä tämän ruoantuotannon kestävyyden. Ja aikanaan pääministerinä Politics and Action Summitissa annoin Suomen puolesta toinen niistä sitoumuksista, johon Suomi sitoutui, oli se, että Suomi pyrkii ravinteiden kierrättämisen mallimaaksi. Tämä fosforin riittävyyteen on hyvissä ajoin sukupolvien juoksussa on kiinnitettävä huomiota ja meidän pitää löytää toimintatapoja, joilla ravinteiden kierrätys toteutuu. Nyt se on Sitran ja se on Suomen hallituksen ohjelmassa kiertotalouden merkeissä erittäin vahvasti esillä, ja tämäkin vaatii valtavaa kansainvälistä yhteistyötä, ja sitten jokaisessa maassa täytyy niin kuin omissa luonnonolosuhteissa löytyy tavat, jolla ravinteiden kierrättäminen toteutuu. Täällä, jos asutte Helsingissä, niin täällä esimerkiksi ongelma on se, että kun klosetista vetää tavaran alas, siihen sotkeutuu erilaisia lääkeaineita ja muita, mitkä ihmiskehon kautta on mennyt. Ja tosiasia on se, että suuri osa siitä lietteestä, joka sitten yritetään jotenkin kuivattaa ja käsitellä, se menee lähinnä vain puistojen rakennusaineeksi, koska johtuen niistä hormoneista ja raskasmetalleista, niin kukaan ei halua sitä ottaa pellolleen. Tämä on hyvä esimerkki siitä, miten tämä fosforin aito kierrättäminen, niin se ei toteudu. Ja kun mennään tämä vuosisata eteenpäin, niin tämä fosforikysymys tulee olemaan yhä polttavampi ongelma. Sitten Haatainen. Tässä on vähän hyvät otsikot menneet jo aika paljon, mutta kyllä mä nostaisin myös tämän inhimillisen pääoman, osaamisen, koulutuksen, koska se on voimavara, luonnonvara, jota emme voi ylikäyttää. Me ylikulutamme luonnon resursseja tänä päivänä moninkertaisesti teollistuneissa maissa, mutta se, missä me emme vielä käytä riittävästi inhimillistä pääomaa, niin se liittyy erityisesti kehittyviin maihin, kehitysmaihin. Ja silloin puhutaan nuorten ja erityisesti naisten ja tyttöjen inhimillisen pääoman, osaamispääoman alikäyttämisestä. Eli kyllä se, että satsataan koulutukseen, osaamiseen, niin on se tie siihen nousuun ja parempaan tulevaisuuteen. Se myös vahvistaa sitä kestävän yhteiskunnan rakentamista. Eli tavallaan nämä kaikki liittyy toisiinsa, että naisten ja tyttöjen asemaa ei voi parantaa, jos emme luo parempia edellytyksiä koulutukseen pääsyyn. Mutta se liittyy myös sitten vahvasti siihen, mitä Pekka Haavisto otti tuossa esille, jota itse olen omassa toiminnassani eduskunnan toiminnassa myös pitänyt yllä ja ollut mukana, on väestö- ja kehitysohjelmat. Se, että keskitymme vain siihen
taloudelliseen kehitykseen, niin ei tuo hyvää tulosta. Pitää olla myös mahdollisuudet naisilla itse päättää omasta kehostaan ja elämästään. Ja silloin puhutaan syntyvyyden säännöstelystä ja puhutaan siitä, että miten naiset ja tytöt voivat itse säädellä omaa elämäänsä. Väyrynen. Niin, tätä Agenda 2030 on toteutettava yhtäältä Suomen ulkopolitiikan osana. Pääasiassahan tätä agendaa toteutetaan YK-järjestelmän puitteissa, johon Suomi valtiona osallistuu ja sitten Euroopan unionin jäsenmaana siihen toimintaan, joka on EU:lle yhteistä. Ja siinä minusta pitää muistaa kaikki nämä pääpilarit, eli köyhyyden poistaminen ympäristöllisesti, yhteiskunnallisesti ja taloudellisesti kestävän kehityksen edistäminen. On vähän harmi, että tämä Agenda 2030 pirstoutui 17 tavoitteen ja 169 päämäärään. Ja tämä kokonaisuus niin kuin helposti unohtuu, että pitää keskittyä näihin pääasioihin. Mutta pitää myöskin muistaa, että nämä velvoittavat Suomea sisäisesti. Ja onhan se nyt niin, että meillä viime vuosina ei ole toteutettu tätä kestävän kehityksen agendaa. Eihän meillä ole ponnisteltu köyhyyden poistamiseksi. Köyhyys on lisääntynyt Suomessa viime vuosina. Ja toisaalta meillä on meneillään monia kestämättömiä, hyvin kestämättömiä kehityssuuntia, joista pahin on alueellinen keskittyminen. Suomi on nyt jo alueellisessa mielessä liian keskittynyt yhteiskunta, kun ottaa huomioon, että meidän talouden perusta on meidän uusiutuvissa luonnonvaroissa. Ja nyt pääkaupunkiseudun kaupungit pyrkivät saamaan tälle alueelle vielä 500 tai 700 000 ihmistä lisää, jolloin maakunnat tyhjenisivät ja täällä keskittymiseen liittyvät ongelmat pahenisivat. Köyhät tässä erityisesti kärsisivät. Ja tätä kehitystä vetää rakennusliikkeet ja muu liike-elämä näissä suurissa kaupungeissa. Ne korruptoivat poliittisia päättäjiä. Ja nyt jostakin syystä valtiovalta on lähtenyt tukemaan tätä metropolipolitiikkaa. Se on täysin kestämätön suuntaus, ja tämä täytyy katkaista. Meillä on vallalla Suomessa oikeistovirtaus, joka pitää katkaista presidentinvaalien kautta. Sitten Turvalsilla on vielä mikrofoni kädessä. Niin, kiitos. Paavo ihan oikein puhui siitä, että helposti pirstoutuu, ja siitä syystä pidämme nyt kiinni tästä Mertsin, Merian, tiivistetystä muotoilusta. Hän varmasti jakaa sen tilaisuuden jälkeen ihan vapaaehtoisesti. Sanoin jo ihan alussa, että mä olin YKAn toiminnanjohtaja. Se oli mun ensimmäinen työ ylioppilastutkinnon jälkeen 66. Siitä on 52 vuotta, siis melkein puolet tästä itsenäisen Suomen historiasta. Me oltiin silloin vaatimassa 2% bruttokansantuotteesta kehitysapuna. Ja me ei ole vieläkään siinä 0,7. Että kyllä täytyy vaan sanoa, että kyllä on perkele, ettei tämä liiku. Ehkä tämä riittää. Meillähän on leikattu. Me oltiin jo 0,7, mutta sitten kun nykyinen hallitus perustettiin, niin pudottiin 0,4. Oikeistohallitus. Kiitos vastauksista. Tähän pitää kyllä siis sanoa se, että omalla pääministerin kaudella koskaan ei ole niin paljon käytetty kehitysapuun kuin sillä kaudella. Kehitysavun määrä lähes nimellisenä lähes kaksinkertaistui niiden vuosien aikana. Mutta jossain määrin kyllä tuen sitä Mauno Koiviston vanhaa ajatusta, että valtiovalta, jolla on vaihtotaseen alijäämä ja itse velkaantuu ulkomaille, niin jossain vaiheessa pitää oma talous laittaa kuntoon, että pystyy myös kestävästi auttamaan muita. Niin, nythän täällä olisi tunnelma sähköisti. Otetaan Haavistolle lyhyt kommenttipuheenvuoro. Meillähän on jatkuvasti asetetaan vastakkain kotimaan kehitystä ja kehitysapua, joka on väärin. Sitten on paljon ihmisiä, jotka sanoo, että ei auteta täällä, vaan autetaan siellä, mutta samaan aikaan leikataan se väline pois, jolla voitaisiin auttaa. Lopputulos on, että ei auteta täällä eikä auteta siellä. Ja meillä pitäisi olla erillinen mekanismi, kuten meillä oli päästöhuutokauppatulojen kautta, lisätä kehitysyhteistyövaroja. Silloin ne eivät olleet keneltäkään pois. Silloin ei tullut sellaista asetelmaa, että asetaan vastakkain. Tämä toimi viime hallituksen kaudella. Sitten Haataiselta seuraava kommentti.
Vanhaselle kommentti, että kyllä Vanhanen on keskustapuolueen ehdokas ja keskustapuolue on hallituksessa ja leikannut kehitysyhteistyömäärää. Ihan siis prosenttiosuudet ovat laskeneet alle OECD-tason ja minusta se on häpeällistä. Ja se on myös ihan konkreettisesti euroina laskenut. Se on sama kuin sahaisi sitä oksaa, millä itse istuu, koska meidän pitää kyetä nyt auttamaan niitä maita, joiden pitää päästä jaloille. Ja silloin puhutaan Afrikasta. Ja kun Vanhanen puhuu Afrikasta, niin samalla pitää myös silloin sanoa, että kehitysyhteistyömäärärahoja pitää kohdentaa eikä leikata. Ja samoin Euroopan unionin kehitysyhteistyömäärärahoja pitäisi nyt suunnata Afrikan nuorten tulevaisuuteen, jotta heidän ei tarvitse lähteä hakemaan tulevaisuutta täältä, jotta he voisivat siellä pystyä rakentamaan itselleen tulevaisuutta ja elämää. Koulutukseen, työhön, siellä missä nyt se tarve on. Ja Väyrynen. Niin, minun pitäisi kehaista tuota Matti Vanhasta, koska hän oli pääministeri ja minä olin ulkomaankauppa- ja kehitysministeri. Ja tällä hallituskaudella, vaikka oli hyvin vaikea taloudellinen tilanne, joka vuosi nostettiin sekä määrärahoja että prosenttiosuutta ja edettiin johdonmukaisesti kohti 0,7. Ja seuraava hallitus vielä eteni niin, että me oltiin 2015 pääsemässä 0,7. Mutta sitten tuli tämä raju leikkaus, jota minä en kyllä ymmärrä ollenkaan. Sitten Vanhaselta vielä viimeinen kommentti sanotaan tähän kysymykseen. Jossain vaiheessa pitää myös oma julkinen talous saada kuntoon. Että sen tiedät, että kukaan ei mielellään tee koulutusmäärärahoja leikkauksia eikä kehitysyhteistyöleikkauksia, mutta niitä muiden rinnalla on pitänyt tehdä. Afrikan ulkomaista tulovirroista kehitysapu muodostaa, sen ehkä joku tietää paremmin, niin noin ehkä kymmenesosaan ehkä jopa alle. Valtaosa siitä Afrikan kehityksestä pitää saada bisneksen kautta. Aasialaisen, eurooppalaisen, amerikkalaisen elinkeinoelämän sijoitukset pitää saada sinne. Ja se sama metodihan oli Aasian nousussa taannoin, ja se pitää sieltä saada siirrettyä nyt Afrikkaan. Me jatketaan seuraavaksi. Kiitos tästä todella kuumentuneesta keskustelusta. Jatketaan seuraavaksi vähän samoihin aiheisiin, eli ihmisoikeuksiin. Suomi on sitoutunut YK:n ja Euroopan neuvoston piirissä moniin kansallisiin ihmisoikeussopimuksiin. Näistä sitoumuksista huolimatta ihmisoikeudet ei vielä toteudu ihan niin kuin pitäisi. Paperittomien lasten ja nuorten asema on heikko. Transihmisiin kohdistuu edelleen pakkosterilisaatiovaatimus. Vihapuhe on yleistynyt. Saamelaisten kulttuurin säilyminen kohtaa erilaisia uhkia. Eikä naisten turvakoteja ole riittävästi, tälleen muutamia luetellakseni. Lisäksi ihmisoikeuksilla on keskeinen rooli Suomen tekemässä ulkopolitiikassa. Myös presidentillä on mahdollisuus nostaa esiin ihmisoikeusloukkauksia Suomessa ja ulkomailla. Kysymys kuuluu, mitä Suomen tasavallan presidentti voi valtaoikeuksiensa puitteissa tehdä ihmisoikeuksien edistämiseksi kotimaassa ja ulkopolitiikassa? Mihin ihmisoikeusloukkauksiin itse presidenttinä tarttuisit? Ja Väyrysellä on avauspuheenvuoro. Kysymys on suhteellisen laaja. Totta kai ensinnäkin Suomen täytyy ulkopolitiikassaan tukea kansainvälistä toimintaa ihmisoikeuksien edistämiseksi kaikkialla multilateraalisten järjestöjen kautta Euroopan unionin puitteissa ja sen kautta tähän maailman laajuiseen yhteistyöhön osallistuen ja totta kai kahdenvälisessä yhteydenpidossa eri maiden kanssa. Näin on myös tehtävä. Kotimaassa presidentin vaikutusmahdollisuudet tietysti liittyvät ennen muuta siihen paljon puhuttuun mielipidejohtajuuteen. Minä sitä kyllä tätä termiä vähän vierastan. Ei meillä voi olla tilanne, jossa valtionpäämies on mielipidejohtaja, mutta hän on yksi vaikuttaja tietysti ja hänen puheenvuorojaan kuullaan. On erittäin vaikea lähteä keskenään vertailemaan näitä erilaisia ihmisoikeuksien loukkauksia ja puutteita, mihin pitäisi ensisijassa tarttua. Täytyy olla johdonmukainen ja kaikilla tasoilla ja tahoilla ja kaikilta osin ihmisoikeuksia edistää. Seuraavaksi Vanhanen.
ulkopolitiikassa pitää sitoutua laajaan kansainväliseen yhteistyöhön, järjestöön, kansainvälisiin sopimuksiin. Eli olemme yhteistyön kannattaja, en eristäytymisen kannattaja. Yhteistyöllä voidaan näitä asioita viedä eteenpäin. Kerro esimerkin pääministerikauteni aika loppuvaiheesta vierailun bisnesdelegaation kanssa maassa, jossa edelleen oli käytössä ruumiilliset rangaistukset ja muun muassa homous oli rikoslaissa kielletty, rangaistava teko. Tämä muodosti pääosan näiden kahden asian käsittely, pääosan siitä dialogista, jota kävin sen maan johdon kanssa. Ja näin pitää ollakin. Harmi, että tuo Sauli Niinistö ei ole tässä paikalla. Minua harmitti se, kun hän Trumpin tapaamisessa, silloin kun Suomella on ollut vain 10 vuotta tämä ilmastopolitiikka, meidän ehdotonta kärkeä kansainvälisessä vaikuttamisessa, niin hän ei omien sanojensa mukaan halunnut puhua ilmastosopimuksesta, eikä siitä, että USA pitäisi palata Pariisin ilmastosopimukseen, ja antoi ymmärtää, että koska se on isännälle vaikea. Jos me tapaamme Erdogania Turkissa, hänellekin on vaikeita kansalaisvapaudet ja sananvapauskysymykset, mutta siitä huolimatta pitää niistä kysymyksistä puhua. Et se on sitä, sen takia me tapaamme muiden maiden johtajia, että me keskustelemme niistä asioista, jotka meille tärkeitä ovat. Ja tämä tulisi olemaan myös presidenttikaudellani käytäntö. Haavisto, olkaa hyvä. Samaa mieltä ensinnäkin Vanhasen kanssa siitä, ja ministerinä oli sitten Kiina tai Vietnam tai Myanmar, niin olen myöskin käyttänyt hyvin suuren osan keskustelusta aina ihmisoikeuskysymyksiin. Se kuuluu Suomen profiiliin ja näin pitää olla, vaikka se olisi jollain tavalla epämukavaa sitten näissä tilanteissa. Presidenttinä ensinnäkin kansainvälisiin sopimuksiin. Pitäisi vahvasti esillä YK:n 1325 päätöslauselmaa, naiset, rauha ja turvallisuus ja myöskin nuoret, YK:n nuoret, rauha ja turvallisuus, YK 2250 päätöslauselma. Mielestäni nämä oikeastaan pitäisi olla Suomen kaksi johtotähteä kriisialueilla. Paitsi nuorten ja siviiliväestön suojeleminen, myös heidän aktiivinen osanottonsa kaikkiin rauhan prosesseihin ja mukanaolo ratkaisuissa aivan välttämätöntä. Puhuisin myös ILO 169 sopimuksesta, paitsi kansainvälisesti, niin myöskin Suomen saamelaisten osalta. Mielestäni on häpeä tahra, että Suomi ei ole tähän vielä mennyt mukaan. Ja samaten pitäisi Istanbulin sopimusta, joka täällä nostettiin turvakoti mielessä ja naisten turvallisuuden näkökulmasta, miten se Suomessa toteutetaan, on tärkeä asia. Ja sitten nämä muutamat kotimaan asiat, jotka erikseen on tässä mainittu, Translain eteneminen on mielestäni tärkeä ihmisoikeuskysymys täällä. Ja oikeastaan tämä MeToo-kampanja on laajasti tuonut esiin sellaista häirintää ja sen tyyppisiä ihmisoikeusloukkauksia, joita ei Suomessa kenenkään pitäisi hyväksyä, ei kouluissa, ei opiskelupaikoilla, ei työpaikoissa. Haatainen. Itse pitäisin yllä näitä. Tässä tuli jo monet mainitsivat samoja, mitä itse ajattelin. Eli tämä transihmisten kysymys Suomessa, se on Suomen asia, joka pitää saada korjatuksi. Tämä nykyinen hallitus ei ole kyennyt sitä saamaan. Meillä sosiaali- ja terveysvaliokunnassa eduskunnassa on siitä lakialoite odottamassa, mutta sitä ei ole vielä eteenpäin viety. Varmasti kaikki, jotka, kuten minä haluan, että tämä translaki korjattaisiin vastaamaan ihmisoikeuksia, niin varmasti mietitään sitä, että millä tavalla saadaan varmasti se maaliin. Se on saatava kuntoon. ILOn sopimus koskien saamelaisten oikeuksia niin on minusta kanssa sellainen, joka pitää Suomessa hyväksyä ja sen kanssa pitää mennä eteenpäin. Kaiken kaikkiaan sanoisin, että näissä KV-sopimuksissa ei pidä mennä myöskään taaksepäin, koska sellaisiakin puheita on kuulunut. Eduskunnassa Sauli Niinistö nosti puheenvuorossaan esille sen, silloin kun oli tämä turvapaikanhakija suma Suomessa 2015, niin niinä aikoina eduskunnassa presidentti Niinistö antoi ymmärtää puheenvuorossaan siellä, että näihin pakolaissopimuksiin tai turvapaikanhakijoihin liittyviin sopimuksiin, että niissä pitäisi alkaa niin kuin jollain tavalla uudelleen pohdintaa käynnistää, ja se ei ole minusta se tie. Silloin kun on vaikeita, niin silloinkin on pidettävä kiinni niistä sopimuksista, koska ne juuri turvaavat niitä ihmisoikeuksia. Naisiin kohdistuva väkivalta, Istanbulin sopimus on edelleen Suomessa täytäntöön panematta. Siinä on eteenpäin menty, mutta siinä pitäisi nyt pistää vauhtia.
ja rahoitusta saada siihen. Me ollaan hyvin väkivaltainen maa ja lähisuhdeväkivalta on meillä iso ongelma. Ja olen erittäin iloinen siitä, että tämä MeToo-kampanja nousi esiin ja sain siitä aikaiseksi eduskunnassa keskustelun ja se oli hyvä ja asiallinen keskustelu. Se ei saa jäädä keskustelun tasolle, siinä on edettävä. Aivan lyhyt kommentti edeltävään Väyrysellä. Niin, koskien tätä ILOn alkuperäiskansasopimusta 169, sehän on kirjoitettu entisten siirtomaiden oloja silmällä pitäen. Se ei sovellu Suomeen. Saamelaisalueella asuu aivan samoissa olosuhteissa etnisiä suomalaisia ja etnisiä saamelaisia. Ei heidän välillään voida ryhtyä mitään etnistä eroa tekemään. Vanhaisen hallituksen aikana meillä oli ministerityöryhmä, jossa oltiin hyvin pitkälle jo päästy suunnitelmissa, että koko saamelaisalueen kaikkien ihmisten oloja olisi parannettu. Mutta se ei edennyt, koska jotkut jankkasivat vaan, että pitää ILOn sopimus ratifioida. Se ei ole minun mielestäni järkevää. Ja tällä on viivytetty alueen väestön ja erityisesti juuri tämän saamelaisväestön olojen parantamista. Kyllönen. No, kyllähän presidentin tehtävänä pitää huoli, että se oma huusholli, oma pesä on kunnossa. Me puhutaan aina paljon perusoikeuksista, ihmisoikeuksista, oikeusvaltiokäsityksestä, naisten oikeuksista, lasten oikeuksista. Mutta meillä on paljon asioita, mitkä pitää itse korjata, jotta me voidaan mennä opettamaan ja kouluttamaan muita myös pystypäin niissä asioissa. Ja silloin kun presidentti vierailee ulkomailla, niin ei voi olla koskaan lähtökohta se, että puhutaan vain taloudesta tai ulko- ja turvallisuuspolitiikasta. Pitää uskaltaa puhua myös ihmisoikeuskysymyksistä, oikeusvaltioasioista tänä päivänä ehkä Euroopan sisällä jo laajemmin. Ja myös siitä, mitä vähemmistöille ylipäätänsä kuuluu. Turvallis. Niin me kuulimme jo, että tässäkin asiassa me liikumme niin laajalla kentällä, että mun mielestä se oli ihan normaali puheenvuoro, eli 2 minuuttia. Nyt ajanottajat. Ensimmäinen minuutti meni jo. No niin, joo, täytyy taistella ihmisoikeuksien puolessa myöskin tässä. No niin, aloitetaan uudestaan. Tämä pirstoutuu, mutta on olemassa kuitenkin keinoja, joilla me voidaan vaikuttaa. Tämän presidentinvaalikampanjan pääteemaksi jossain vaiheessa nousi turvallisen sukkien värit. No siitähän sitten ruvettiin tutkimaan, että minkälaisia sukkia ne on, ja osoittautui, että Happy Socks ei pysty näyttämään sertifikaattia, että ne olisi kestävällä tavalla tuotettuja. Soitin lauantaina Finwatchin toimitusjohtajalle ja sain ohjeet, ja nyt mulla on sertifioidut sukat. Ne on edelleen värikkäitä, mutta tällä tavalla me voidaan, melkein asiassa kuin asiassa, me voidaan löytää ne tavarat, jotka ovat sertifioituja ja jossa puolustetaan myöskin ihmisoikeuksia. Tämä sukkaongelman ydin on itse asiassa siinä, että epäillään, että Turkmenistanissa käytetään lapsityövoimaa tämän pumpulin käsittelyssä. Hyvä. Siirrytään Sitran valmistelemaan kysymykseen ympäristöstä ja ilmastonmuutoksesta. 4 viimeisintä vuotta ovat olleet maailman mittaushistorian kuumimmat vuodet. Ilmastonmuutoksen aiheuttamat ääriolosuhteet ovat aiheuttaneet globaalisti ympäristötuhoja, jotka ovat vaatineet kuolonuhreja ja tuhonneet luonnollisia ekosysteemejä. Ilmastonmuutos on todellinen riski koko maapallolle ja ilmastopäästöjen vähentämisellä on kiire. Tutkijoiden piirissä ilmastonmuutos on tunnettu vuosikymmeniä. Kuitenkin suuren yleisön tietoisuuteen se nousi noin 10 vuotta sitten, kun Maailmanpankin entinen pääekonomisti Nicholas Stern julkaisi raporttinsa, jossa oli laskettu ilmastonmuutoksen aiheuttamia kustannuksia maailmalle. Kun alettiin puhumaan rahasta, maailma heräsi. Usein siis hyvinvointi maapallolle ja talouskasvu asetetaan poliittisessa keskustelussa vastakkain. Kysymyksemme on, miten osoittaisitte presidenttinä arvojohtajuutta ilmastotoimien kunnianhimon nostamisessa? Ja Haavistolla on vuoro ottaa avauspuheenvuoro. No joo, tavattoman hyvä kysymys. Ja ehkä ihan ensin, kun menee vähän ympäristöhistoriassa taaksepäin, niin 70- ja 80-luvulla oli hyvin tyypillinen sellainen keskustelu, että
ajateltiin, että onhan tämä elintason nousu hyvä asia, ja siitä on tämmöinen väistämätön seuraus, kun merten saastuminen ja ilmakehän saastuminen ja metsien kuoleminen, mutta tämä kustannus täytyy vaan hyväksyä, koska tämä toinen hyvä, mitä saadaan, on niin mahdottoman hyvä. Suomessa oli myös poliittisilla puolueiden enemmistö tällä kannalla, ja ikään kuin siedettiin tätä ympäristön pilaantumista, ja silloinhan lähtivät kansainvälinen eurooppalainen ympäristöliike liikkeelle, ja alkoi syntyä tämmöinen vahva kritiikki sitä kohtaan, että talouskasvu ei voi pitää sisällään tässä määrin ympäristön pilaantumista. Ja nyt ollaan tultu uuteen vaiheeseen ilmastoasian kautta, joka on globaalisti sitonut meidät yhteen. Olin itse Kiotossa silloin, kun solmimassa tätä ensimmäistä sitovaa ilmastosopimusta, ja se oli hieno hetki kaikin puolin. Japanin ministeri siellä muuten itki, koska oli sitä mieltä, että tuhoaa Japanin talouden. Ministeri Oki, joka johti puhetta, luulin, että hän itki ilosta, mutta hän itki sen vuoksi, että hän kertoi myöhemmin lehdistölle, että tämä ilmastosopimus tuhoaa Japanin talouden. No, Japanin talouden on ollut vaikeuksia, mutta ei kyllä ilmastonmuutosasioissa. Siellä on ollut Fukushima ja muita ongelmia. Tämä kuvaa vaan, miten vaikea näitä päätöksiä on saada läpi. Presidenttinä tietysti käyttäisin kaikki työkalut, mitä voisin, sekä Trumpin että Putinin kanssa, sen vuoksi, että saataisiin nämä kaksi suurvaltaa mukaan. Kehuisin Kiinaa siitä, että ovat sulkeneet viime vuonna yli 100 jo rakenteilla olevaa hiilivoimalaa. Mutta asennemuutos on tärkeä, ja sitten arktisen neuvoston piirissä erityisesti arktisen alueiden suojelu. Kyllönen. No, presidenttinä tietysti lähtisin siitä, että arvojohtajana ensin se oma huus oli taas järjestykseen, ne perusasiat muistuttaa meitäkin siitä, että ravinto, vesi, lämpö, energia, polttoaineet ei ole itsestäänselvyyksiä, mutta tämän ajan Suomessa niitä pidetään itsestäänselvyyksinä, niiden ympärillä ei tehdä riittävästi kehitystyötä, eikä myöskään sitä tuotekehitystyötä, mitä kautta Suomi saisi uutta elinvoimaa ja sitä talouden ja työllisyyden nousua, mistä paljon puhutaan. Eli semmoinen perusherätys ensin omalle kansalle ja meidän koko päätöksentekijäjoukoille ihan johtotähtien myöten. Sen lisäksi tietysti sitten tämä kansainvälinen näkökulma, yhteisten sopimusten noudattaminen, yhteinen neuvottelu, sen vuoropuhelun rakentaminen kaikkien maiden kesken, että me satsataan tulevaisuudessa enemmän rahaa rauhanvarusteluun kuin tähän sotilaalliseen puolustukselliseen varusteluun, kun ne suurimmat riskit on joka tapauksessa aivan muuta kuin sotilaallisia. Ja ehkä myös se ahneus, meidän vanha perisynti, mikä on pitänyt ihmiskunnan hengissä, on edennyt sellaista tietää, että sillähän me myös tuhotaan tätä meidän planeettaa, mutta myös viedään niitä rahoja pois niistä kansallisvaltioiden budjeteista, mitä nyt puhutaan, että sitä taloutta pitää laittaa kuntoon, niin presidenttinä edistäisin myös sitä keskustelua, että veroparatiisit kuriin, epäterve kilpailu ja myöskin epäterve tuotekilpailu pois, jotta näillä puhtaammilla tuotteilla maailmaa jatkossa eteenpäin vietäisiin. Haatainen. Itse kuulun sukupolveen, joka 70-luvulla koulussa heräsi ympäristökysymyksiin, kun meille näytettiin filmiä otsikolla Itämeri, likameri, ja se alkoi sellaisella, että siitä putkesta tuli kauheata moskaa sinne mereen, ja näinhän silloin tapahtui. Ja sen myötä herättiin ensimmäiseksi siihen, että Itämertä pitää suojella ja että teollisuuslaitosten putket pitää pistää sinne puhdistukset niin, että mereen ei tule teollisuudesta jätteitä. Sitten myöhemmin on ymmärretty myös yhdyskuntajätteet. Pietarin puhdistamo on loistava esimerkki siitä, että jätevesien puhdistamisessa Suomi on tehnyt hyvää yhteistyötä ja Helsingin kaupungin vesilaitos on ollut opettamassa sen, että miten sitä laitosta käytetään. Mutta itse presidenttinä osallistuisin kaikkiin kansainvälisiin keskeisiin isoihin kokouksiin, joissa näitä asioita käsitellään. Suomen pitää näkyä. Olin itse YK:n yleiskokouksessa vuonna 1991 ja seurasin siellä silloin työryhmää, joka valmisteli Rion kokousta, jossa linjattiin tätä agendaa ensimmäisen kerran. Agenda 21 oli silloin valmistelussa. Ja tämä kaikki pitäisi olla niin keskeisenä presidentin työsarkana, koska tämä on se tulevaisuuden iso asia, jossa Suomen kaltaisen maan pitää näyttää lippua pitää korkealla. Järjestäisin myös tällaisia valtuuskuntia, joissa
voisi olla elinkeinoelämää mukana kauppavaltuuskuntia, mutta siihen rinnalle ottaisin mukaan kestävän kehityksen osaajia ja myös sitä osaamista, jota meillä täällä on. Eli ei pelkästään kauppavaltuuskuntaa, vaan sitä osaamista ja sen markkinointia, että mitä me ollaan itse osattu tehdä ja mistä me voitaisiin yhdessä oppia ja hyödyntää. Venäjän kanssa ehdottomasti tekisin tiivistä yhteistyötä Arktisen neuvoston kautta ja keskittyisin siihen, että Venäjän pohjoisosassa olevat hiilivoimalat voitaisiin muuntaa vähempi päästöisiksi. Eli siihen on olemassa EU-rahaa käytössä, ja tässä Suomi voi ottaa korkean profiilin, ja presidentillä pitää olla siinä rooli. Väyrynen. Tässä yhteydessä on syytä puhua vähän laajemmin ja syvemmin arvoista. Ihmisten määrä maailmassa kasvaa lujaa vauhtia. Kaikkialla tavoitteena on niin sanotusti nostaa elintaso, joka tarkoittaa sitä, että tuotetaan ja kulutetaan enemmän tavaroita. On teknologia uskovaisia ihmisiä, jotka sanovat, että teknologian kehitys ratkaisee ongelmat ja voidaan silti ympäristö pelastaa, maapallo pelastaa, vaikka tämä kehitys jatkuu tällaisena. Mutta sehän ei ole totta. Jos halutaan todella kestävää kehitystä, niin täytyy saada aikaan arvojen muutos tästä kerskakulttuurista, tavaroiden tuottamisen ja kuluttamisen kulttuurista. Pitää päästä siihen, että painotetaan henkisiä, hengellisiä ja yhteisöllisiä arvoja. Haetaan todella hyvää elämisen laatua. Jori Henrik von Wright kirjassaan muistaakseni Tiede ja ihmisjärki kiteytti tämän ihmiskunnan ongelman sanomalla, että tai kirjoittamalla, että ihmiset haluavat paljon sellaista, mitä he eivät tarvitse, ja tarvitsevat paljon sellaista, mitä he eivät halua. Ja tässä se asian ydin on. Meidän on opittava haluamaan niitä henkisiä ja yhteisöllisiä asioita, jotka eivät pilaa ympäristöä, jotka antavat todellista hyvinvointia. Ja minun mielestäni valtion päämiehen tasolla pitää olla kykyä sellaiseen filosofiseen keskusteluun muiden maiden johtajien kanssa, että miten tätä koko ihmiskunnan tulevaisuutta voitaisiin kestävämmälle pohjalle rakentaa. Tämä on loppujen lopuksi kysymys, jossa tarvitaan arvojen vallankumous. Vanhanen. Korostaisin presidentti hyvin paljon sitä, että asiantuntijoita pitää kuulla. Tiedemiesten laaja joukkoa pitää koolla. Ja tässä meillä kaikilla oppimista. Vielä 90-luvun alussa itse asetin ydinjätteen käsittelyn ratkaisemattomuuden suuremmaksi ongelmaksi kuin esimerkiksi maakaasun polton aiheuttamat hiilidioksidipäästöt. Mutta vähitellen tämä tiedemiesten painotus kasvihuoneilmiöstä ja kasvihuonepäästöistä lähti voitolle, ja 2000-luvun alkupuolella oma kantani alkoi kehittymään, muuttumaan, ja sitten olin ajamassa, oliko se 2005, hallituksen energia- ja ilmastosilosta selontekoa. Eduskunnan selkeä, vahva enemmistö hyväksyi kannan, että kaikki päästöttömät energialähteet ovat niin keskenään samalla viivalla päästölähteiden sijasta. Ja tämä loi pohjaa sitten 2008-2009 erittäin kunnianhimoiselle Suomen energia- ja ilmastostrategialle. Ja samaan aikaan Suomi oli kärkimaita ajamassa EU:ssa tätä 2020-ohjelmaa, joka energian säästölle ja uusiutuvalle energialle asetti todella vahvat tavoitteet. Ja presidenttinä olisi myös rohkaisemassa hallitusta, että vievät läpi todella kunnianhimoiset tavoitteensa tällä puolella, ja uskon, että seuraavat hallitukset tulevat niistä terästämään. Suomi voi toimia itse edelläkävijänä. Suomen oloihin on kehitettävä täällä sopivat tavat. Osa niistä voidaan myös sitten myydä ja kaupallistaa muualla maailmassa, mutta tässä meidän energiarakenteessa on paljon sellaista, joka pitää kertakaikkiaan täällä tehdä, ja kivihiilestä pitää päästä eroon seuraavassa vaiheessa muista fossiilisista. Turvalls. Koko tämän ongelman ehkä suurin epäonnistuminen liittyy päästökauppaan. Tällä hetkellä päästökauppatonnin, siis CO2-tonnin hinta on jossain siinä 5-6 euron paikkeilla, ja se ei tietenkään se riitä siihen, että teollisuus valitsisi tehokkaasti muita teitä. Ja niin kauan kuin me emme saada tätä
tätä päästökauppaa järjestykseen. Parlamentissa me olemme yrittäneet leikata näitä päästöoikeuksia aika kovalla kädellä, koska muuta mahdollisuutta päästä eteenpäin ei itse asiassa ole. Meillä on myöskin tulossa, jos kävisi Suomelle niin onnettomasti, että minua ei valita Suomen tasavallan presidentiksi, niin palaan tietenkin parlamenttiin. Ja meillä on kaksi asiaa nyt siinä pöydällä. Toinen on niin sanottu INI, oma aloite, raportti muovista. Ja toissapäivänä tuli komission lakiesitystä muovista. Ja mä oon just siitä syystä mä oon näperellyt tätä puhelinta tässä näin, koska nämä lakiesitykset jaetaan osa tänään Strasbourgissa ja minä olen jo ikään kuin tarttumassa näihin asioihin, koska jos meillä ei ole tiukkaa otetta näistä asioista, niin ei me myöskään pystytä tiukasti päättämään niistä. Vanhaselta kommentti. Mä sanoisin vaan, että koko tämä tematiikka tässä ei pidä olla toivoton. Että katsokaa tuolta www.findikaattori.fi niistä 100 indikaattorista. Sieltä löytyy erittäin hyvät käyrät myös Suomen osalta. Ja esimerkiksi kasvihuonepäästöjen kohdalla. Suomen kasvihuonepäästöt on kääntyneet selvään laskuun. Se taite tapahtuu tuolla noin vuoden 2003-2004 paikkeilla. Samoin uusiutuva energian käytössä on selvä pitkä trendi ylöspäin. Eli se vaan todistaa sen, että poliittisilla päätöksillä, linjauksilla, ohjelmilla pystytään saamaan yllättävän nopeasti tulosta aikaan. Ja tämä ei todellakaan ole semmoinen niin kuin menetetty asia. Tämä vaatii hurjasti poliittista tahtoa, hallinnollista osaamista ja määrätietoisuutta, mutta tulosta syntyy jo lyhyellä ajalla. Ja vielä Thorvaldsilta kommentti. Eurooppa ei ole suuri syntinen tässä näin. Euroopan päästöt ovat nousseet suunnilleen prosentin verran viimeisten 10-15 vuoden aikana. Suurin ongelma on tietenkin Kiina, jossa nousu on ollut 300%. Kiitos. Jatketaan edelleen ilmastoasioilla. Ilmastopolitiikka on myös ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Tämä on aika spesifi kysymys ja tähän jo vähän sivuttiin aikaisemmissa puheenvuoroissa. Jos olisit presidentti, kuinka keskustelisit Yhdysvaltain presidentti Trumpin kanssa Pariisin ilmastosopimuksesta vai mainitsisitko sopimusta lainkaan? Ja Haataisella oli ensimmäinen. Mä varmasti mainitsisin ja puhuisin. No, mitä nyt sitten sanoisin herra Trumpille, mutta kyllä kaikki nämä asiat, mitkä meidän ei pidä asettua sellaiseen ajattelutapaan, mennä tavallaan niin kuin semmoisen pienen maan taakse, joka musta tuntuu, että julkisessa keskustelussa on, että mitähän se nyt kehtaa se tasavallan presidentti ottaa esille Putinin kanssa tai Trumpin kanssa ja niin edespäin. Kyllä pitää voida puhua ja pitää puhua, koska meillä on näyttöjä ja osaamista. Ja tämä on meitä kaikkia koskettava asia. Eli Trumpin kanssa ilman muuta ottaisin esille sen ja myös toisin esille sen, että miten vastuutonta on se, että jos Pariisin ilmastosopimuksesta suurvalta jää pois ja näyttää sillä tavalla esimerkkiä. Mutta tähän sanon kyllä sen, että minusta on ollut aivan tosi mahtavaa se, että miten Yhdysvalloissakin monet suuret kaupungit ja jopa monet elinkeinoelämän edustajat, teollisuuden edustajat ovat sanoneet, että siitä huolimatta mitä presidentti puhuu, niin he tulevat tavoittelemaan, tulevat pääsemään näihin tavoitteisiin. Eli se antaa minulle toivoa siitä, että Yhdysvalloissakin eteenpäin mennään. Mä vierailen siellä hyvin usein ja tunnen ihmisiä siellä ja uskon, että seuraavissa vaaleissa demokraatit voittavat. Kyllönen. No, Trump on bisnesmies ja Trumpille pitää tietysti bisnesmaailman kautta suorittaa semmoinen herätysliikkeellinen yllätyshyökkäys, että kertoo hänelle, kuinka paljon hänen bisneskumppaninsakin voivat hyötyä ilmastonmuutoksen torjunnasta, kun lähtevät siltä kantilta, että siinä voi syntyä myös taloudellisia voittoja, kun oppii myymään niitä uusia innovaatioita ja tuotteita maailmalle, millä esimerkiksi vettä puhdistetaan tai maaperää puhdistetaan tai monta muuta asiaa, mitä esimerkiksi konfliktialueiden uudelleenrakentamisessa tarvitaan. Sen lisäksi tietysti avaisin hänelle myös sitä maailmaa, että mitä se yksi hurrikaani siellä Yhdysvalloissa on maksanut, että ei nämä niin kuin
ole irti toisistaan nämä asiat, että semmoinen herätyksellinen kokous, missä pitää hänen bisnesvaistonsa jollain neulalla saada puhkaistua kukkaan, että hän ymmärtää, että tässä on myös mahdollisuus, ei pelkästään riskiä ja haittaa hänen suurille tukijoilleen. Haavisto. Ja varmaan virittelisin vähän sitä Trump-keskustelua ensin näillä Suomen ja USA kahdenvälisillä intresseillä. Hän jo luuli, että me olemme ostaneet sieltä uusia hävittäjiä. Siinä oli varmaan tapahtunut joku väärinymmärrys, mutta olisin tietysti sanonut, että jos me jotain diilejä tehdään, niin tämä meidän jäänmurtajien kauppaaminen Yhdysvaltoihin on aika tärkeä asia. Heidän protektionismissa estää sen tällä hetkellä, että tietysti bisnesajattelu pitää meilläkin olla silloin, kun tavataan Yhdysvaltaa. Mutta vakavasti ottaen sanoisin hänelle tietysti tästä ilmastonmuutoksesta, että heidän uusiutuvan energian sektorinsa Yhdysvalloissa työllistää jo enemmän kuin nämä kuuluisat hiilikaivokset. Eli hänellä on siinä oikeasti myöskin talouden intressi. Enkä tyytys tämmöiseen pelkkään niin sanottu mustahiilipolitiikkaa, jossa vain asetetaan filtereitä olemassa olevien hiililaitosten päälle. Se on tärkeä ensiapu tai laastari sellaisille laitoksille, joita vielä ei saada suljettua, mutta pitäisi puhua koko energiajärjestelmän muutoksesta. Ja on minusta aivan edesvastuutonta, että suurvallat sekä USA että Venäjä arktisilta alueilta edelleen tekevät ja suunnittelevat uusia fossiilisten lähteiden porauksia. Näillä alueilla pitäisi olla moratorio. Väyrynen. Niin, minä varmaankin ensin kiittelisin Trumpia siitä, että hän on aivan oikein oivaltanut, että tämä hallitsematon globalisaatio on tuottanut paljon ongelmia ja on ryhdyttävä toimintaan globalisaation saamiseksi hallintaan ja globalisaation synnyttämien ongelmien ratkaisemiseksi yhteistyöllä maailmanlaajuisesti. Sitten jatkaisin, että jos me haluamme, että näitä ongelmia maailmanlaajuisesti ratkaistaan, niin silloin pitää kyllä turvautua näihin olemassa oleviin multilateraalisiin järjestelyihin ja muuta YK-järjestelmään, ja Yhdysvaltain pitää olla siellä mukana ja vaikuttamassa näihin ratkaisuihin. Eli tämä ilmastonmuutokseen liittyvä globaalin yhteistyön tarve voidaan tällä tavalla liittää hänelle rakkaaseen tematiikkaan. Toisaalta minusta Sauli Niinistö on tehnyt aivan hyvin, kun hän on nostanut tämän mustan noen ongelman esille, koska se antaa mahdollisuuden keskustella muistakin ilmastopolitiikan ongelmista kuin vain kasvihuonepäästöistä. Luulisin, että tällainen yleensäkin laajempi ilmastopolitiikan ja kestävän kehityksen teeman käsittely voi avata solmuja. Jotenkin tähän tapaan kai olisi yritettävä toimia. Pitäisi joltakin osalta voida kehua ja puhua myönteisesti ja sitten kääriä tämä ilmastopolitiikkaan liittyvä ongelma laajempiin käärin liinoihin. Vanhanen oli. Näistä ilmastokysymyksistä on niin monissa huippukokouksissa puhuttu ja ilmastokokouksissa, että kaikille osapuolille on niin tuttuja asioita ja niissä ei tarvita mitenkään erityisesti pehmeitä käärinpaperia ympärillä, vaan niistä voidaan puhua suoraan ja niistä pitää puhua suoraan. Hyvä, että sitten myös erillisongelmia, niin kuin tämä arktisella ilman muuta musta hiili ja noki, jokainen tietää sen merkityksen ja Suomen arktisen neuvoston puheenjohtajakaudella järjestetään huippukokous, niin kuin toivon, niin tietysti se pitää olla sellainen spesiaaliteema. Mutta että kun Pariisin ilmastosopimus on vaivalla aikaan saatu, jos yksi suurimmista päästäjistä ja kehittyneen valtio näyttää muille esimerkkejä, että siitä voi erota, niin siitä pitää puhua suoraan. Että jos ajatellaan niin, että presidentin sijasta meillä olisikin pääministeri ollut täällä vierailulla, ja sitten hän eduskunnalle kertoo, että joo, puhuttiin mustasta hiilestä, mutta ei kerrottu sitä Suomen mielipidettä, että Pariisin ilmastosopimuksessa pitää pysyä, niin kyllä olisi kuullut korvat punaisina siitä. Mutta presidentillä ei ole suoraan parlamentaarista vastuuta eduskunnan suuntaan, ja tämä keskustelu on jäänyt huomattavasti vaimeammaksi. Meillä pitää Suomella olla yksi ulkopolitiikka, jota sitten edustaa eri henkilöt eri rooleissa ja tehtävissä. Mutta sanoman pitää olla sama. Ja Turvaltas. Aamu-uutisissa kuulimme Trumpin lääkärin lausunnon.
hän on ihan ok ja vähän ylipainoinen ja muistikin pelaa. Mutta mä en usko, että Trumpin kanssa voi käydä rationaalista keskustelua. Ehkä huolestuttavin päätös, minkä hän on tehnyt tämän vuoden aikana, on se, että hän vaihtoi EPAn pääjohtaja. Tämä Environment Protection Agency oli äärimmäisen tehokas, äärimmäisen hyvin organisoitu ja toimi, silloin itsenäinen toimivalta. Eurooppalaiset autonvalmistajat eivät olisi jääneet kiinni tästä petkuttamisyrityksestä ilman EPAn toimintaa. Eurooppalaiset laitokset eivät ole itsenäisiä, heillä ei ole itsenäistä toimivaltaa valvoa näitä auton valmistajia. Ja siitä syystä se, että näinkin tärkeä keskeinen ihminen työnnetään sivuun, otetaan hänen sijaan ihminen, joka epäilee koko ilmastonmuutosta, hallinnon johtajaksi, on äärimmäisen huono esimerkki. Meillä on muitakin esimerkkejä siitä öljynporauksessa arktisilla alueilla, että mun surullinen johtopäätös on, että Trumpin kanssa ei tule hirvittävästi rakentavaa keskustelua. Meidän täytyy toivoa, että oikeuslaitos Yhdysvalloissa pystyy hänen typerimpiä esityksiä torppaamaan. Kiitos. Kiitos. Siirrytään sitten viimeiseen kysymykseen, ja tässä jatketaan ulkopolitiikkaa nuorten osallistumisen näkökulmasta. Tällä hetkellä nuorten osallistuminen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan on varsin pistemäistä. Suomella on nuorten YK-delegaatti, ilmastodelegaatti ja UNESCO-delegaatteja. Aiemmin on kokeiltu myös ulko- ja turvallisuuspoliittisten nuorten ryhmää, jota ei nykyisellään ole. YK:n tasolla nuorten kannalta merkittävä päätöslauselma on Nuoret, rauha ja turvallisuus, jonka YK:n turvallisuusneuvosto hyväksyi vuonna 2015. Nuoria, rauhaa ja turvallisuutta lähestytään tässä viidestä näkökulmasta, jotka edustavat uudenlaista puhetapaa, jossa nuoret ymmärretään osallisena rauhan rakentamiseen, eikä perinteiseen tapaan väkivallan tekijöinä tai uhreina. Tällainen ajattelutapa on tärkeä, jotta ennakkoluulot nuoria kohtaan vähenisivät ja nuoret pääsisivät neuvottelupöytiin. Kysymys on, miten turvataan nuorten osallisuus ulkopolitiikan suunnittelussa ja toteuttamisessa? Ja Vanhanen voi ottaa avauspuheenvuoron. Kyllä nuorten täytyy olla tietysti itse aktiivisia. Ennen muuta politiikkaahan pääasiassa osallistutaan niin kuin edustuksellisen demokratian puolueiden kautta, ja kannustan nuoria hakemaan näitä väyliä. Se ei ole tavattoman vaikeaa. Suomi on pieni maa, ja monissa organisaatioissa, esimerkiksi puolueissa, on verraten helppo aktiivisuudellaan päästä kyllä sellaisiin taustakeskusteluihin ja työryhmiin mukaan, joilla pystyy vaikuttamaan. Pääministeri Sipilä otti EU-Afrikan-kokoukseen, otti nuorten delegaatin mukaan tähän huippukokoukseen ainoana Euroopan maana, mutta aina näissä tällaisissa vähän niin kuin tämän tyyppisissä delegaatioissa aina tulee kysymys siitä, että no kuka nuoriso on, mitä hän edustaa, mitä hän aidosti edistää, että eihän nuorillakaan ole, mä tiedän allianssilla on hyvä järjestelmä, mutta nuoretkin on hirveän moniarvoinen joukko, hyvin erilaisia mielipiteitä, ja olennaisempaa sittenkin, kun nämä yksittäiset delegaattiedustukset on se, että millä tavalla nuorten keskuudessa ja nuorten järjestöjen keskuudessa organisoidaan sellainen keskustelu, jossa se moniarvoiset näkökulmat tulevat esille. Aikanaan pääministerinä mielellään kuulin nuorten käsityksiä Eurooppa-politiikasta. Erikseen olemassa tätä Eurooppa-nuoret-organisaatio, mutta huomasin, että sen organisaationkin piirissä se ajattelutapa on hyvin semmoinen yhdensuuntainen, vähän yksiniittinen, ja tiedät, että ei se edusta läheskään kaikkien nuorten mielipidettä. Eli en näe nuoria yhtenä homogeenisena joukkona, joiden keskeltä otetaan aina yksi, joka ikään kuin minä olen nuori tai hän on nyt suomalaisten nuorten edustaja. Olennaisempaa on saada se moninaisuus esille, joka nuorten keskuudessa on. Kiitos. Sitten seuraava puheenvuoro Haavistolle. Kiitos. Hyvin samaa mieltä siitä, että ei ole mikään yksi mielipide, joka on nuorten mielipide asioista, mutta ne ajatukset, joita tässä oli alussa, että voisi olla ihminen, joka katsoisi tulevien sukupolven perspektiivistä asioita, niin se olisi kyllä hyvin, hyvin tärkeä. Itse presidenttinä pitäisin kyllä tämmöisiä pyöreitä pöytiä, jossa nimenomaan sitten nuoret eri puolilla maata
eri taustoista olevat nuoret tulisi myöskin tämmöisiin keskusteluihin mukaan. Se olisi tavattoman tärkeä. Ja silloin varmaan ajatuksia liikkuisi kumpaankin suuntaan. Ehkä pari semmoista esimerkkiä. Taisi olla ensimmäinen kerta, kun nuori oli suomalaisessa delegaatiossa aikanaan silloin Kioton kokous, kun oli ministerinä, ja tämän nuoren nimi oli Oras Tynkkynen, ja luulen, että se ei ollut hukkainvestointi ilmastointipolitiikan kannalta, että nuori ihminen, joka oli todella kiinnostunut ympäristöasioista, hyppäsi mukaan. Tietysti teki Oras Tynkkysmäisesti sen matkan junalla Siperian halki ja sitten laivalla Japaniin hiilidioksidipäästöjen vähentämiseksi, mutta mukana oli. Mulla on myöskin erittäin hyviä kokemuksia ollut esimerkiksi Eritrea-toiminnasta, jossa on ollut mukana. Meillä oli loistava suomalaisten nuorten delegaatio, joka oikeasti pystyi vaikuttamaan omalla läsnäolollaan ja omalla dialogillaan siihen asenteeseen, joka siinä maassa oli heidän omia nuoriaan kohtaan. Ja kun he menivät sinne Savan koulutusleirille, meidän allianssiaktiivit ja muut, niin se oli ensimmäinen porukka, joka koskaan on niin kuin ulkopuolisena mennyt tämmöisen diktatuurimaan oikeastaan sinne ytimeen ja pystynyt käymään keskustelua nuorten oikeuksista, seksuaalivähemmistöistä ja tämän tyyppistä asioista. Että nuoret pystyy murtamaan muureja myöskin monessa teemassa, mistä vanhemmat porukat ei suostu keskustelemaan. Haatainen. Nuorten mukaan saaminen on tosi tärkeää, jos halutaan tehdä kestävän kehityksen työtä niin, että se kantaa sitten hedelmää ja se tuottaa myös tulosta ja on pitkäjänteistä. Olin aikanaan muutamia vuosia sitten Intiassa eduskunnan väestö- ja kehitysverkoston delegaation jäsenenä. Siellä oli Euroopan maista kansanedustajia. Me tuli semmoinen yhdeksän hänen delegaatio ja kierrettiin Intiaa läpi Mumbaissa, Chennaissa ja Delhissä. Ja kaikkialla näissä paikoissa, missä me kierrettiin, slummeissa tai sitten kehittyneemmissäkin oloissa, niin siinä yhteiskunnassa oli otettu nuoret mukaan ja kansalaisyhteiskunta mukaan näihin väestö- ja kehitysprojekteihin. Minusta se oli upeaa katsoa se, millä tavalla nuoret olivat mukana ja tekivät sitä todella antaumuksella ja iloisesti tätä työtä. Se vertaistuki ja osallisuus on tosi tärkeä. Mutta se, mitä me täällä voitaisiin tehdä, niin kyllä mun mielestä niin koululla on aika iso merkitys, että kun on omia nuoria seurannut, niin toisella lapsella oli koulussa tämmöinen YK-koulu ja siinä harjoiteltiin ihan sitä, että mitä se on käytännössä se toiminta, mitä ne sisällöt ovat. Ja peräänkuluttaisin sitä, että kansainvälisiin asioihin eri aineiden yhteydessä myös niin kuin voisi perehtyä ja käytäisi keskustelua ja tehtäisiin tutuksi sitä, että miten nämä järjestöt toimii, millaisia ne on ja miten tärkeää on, että ymmärretään niiden toiminnan merkitys. Sitten myös ihan kaikilla sivistysjärjestöillä, poliittisilla puolueilla on minusta iso rooli myös pitää nuoret mukana ja ottaa kouluttaa nuoria näkemään kansainväliset asiat ja toimimaan niissä. Ja sitten, jos otetaan virallisiin delegaatioihin nuoria mukaan, kyllä sekin on tärkeää. Siitä syntyy sitten tällaisia orastynkkysiä muun muassa. Kiitos. Sieltä sitten Turvalt seuraavaksi. Niin, kun mä kuulin tämän kysymyksen, niin syntyi kyllä tällainen pieni provokaattorin mieli. Pitääköhän teille tuoda kaikki valmiina tarjottimella? Meitä kutsuttiin silloin 60-luvulla, Mauno Koivisto pääministeri kutsui meitä pullamössö porukaksi, kun mekin oletettiin, että kaikki tulee ikään kuin selvänä ja tarjottimella meidän eteen. Täytyy tapella oikeuksista ja se on myöskin teidän oikeus, ihan rehellisesti oikeus. Ja kyllä menetelmiä löytyy, että voidaan sitten tämän keskustelun jälkeen käydä läpi, että miten vanhaa vallataan. Mä tiedän sen aika tarkkaan. Kiitos. Sitten onko niin vielä ristiriitaista tämä maailma on, että me joudumme valtaamaan omaa taloa. Kyllä, niin seuraava. No minä kyllä toimisin vähän toisin kuitenkin tuo Nikke. Sä heti vaadit nuorisoa taistelemaan puolesta vapauden ja oikeuden. Niin kyllä mä olen katsonut ulko- ja turvallisuuspoliittisen ministerivaliokunnan työtä joskus vähän lähempää ja joskus kauempaa, niin mä olen tullut siihen tulokseen, että meillä pitäisi olla myös NUTVA, eli nuorten ulko- ja turvallisuuspoliittinen
delegaatio, jossa käytäisi useamman kerran vuodessa keskustelua korkeiden ulkopoliittisten toimijoiden kanssa yhteistyössä Suomessa, koska sehän on teidän tulevaisuus, mitä tässä ollaan rakentamassa. Ei suinkaan meidän, jotka käperrytään omaa ajattelua ja ollaan ihan täynnä omaa itteemme jo. Ja unohdetaan se, että kelle täällä ollaan tekemässä ja kenen palveluksessa törötetään. Väyrynen. Tuo kysymys tuo mieleen kaksi ajatusta. Ensinnäkin minähän olen Euroopan parlamentin jäsenenä luonut sellaisen instituution kuin politiikan korkeakoulu nuorille ja järjestänyt useita kursseja. Innokkaita osanottajia on ollut, ne ovat olleet vuorovaikutustakin, mutta ennen muuta tarjonneet nuorille sitten tietoa ja virikkeitä, että harrastus tähän suuntaan vahvistuisi. Sitten toinen asia, joka tulee mieleen, on Urho Kekkosen lasten kutsut. Minäkin siellä joskus nuorena olin. Eivät ne ihan lapsille olleet, vaan nuorille poliitikoille ja yhteiskunnasta kiinnostuneille nuorille. Ajattelisin, että presidenttinä voisin järjestää tällaisia kutsuja, jotka olisivat luonteeltaan vähän toisenlaisia. Nämä Kekkosen järjestämät kutsut olivat enemmän tämmöisiä suhdetoimintatilaisuuksia. Ja voisin ajatella hyvinkin, että tämmöisten tapaamisten yhteydessä voitaisiin puhua laajasti Euroopan ja ihmiskunnan tulevaisuudesta. Ja tällainen vuorovaikutus nuorten kanssa olisi voimakasta. Nämä muodolliset nuorten edustukset erilaisiin päätöksentekoelimiin ovat tietysti tärkeitä ja voi miettiä, että voiko niitä lisätä. Mutta ennen muuta tämmöistä epävirallista yhteydenpitoa ulkopoliittisen johdon ja nuorten välillä pitäisi vaalia. Kiitos. Meidän paneeli alkaa lähestyä loppuaan ja nyt kaikilla ehdokkailla on 30 sekuntia aikaa sanoa viimeinen sana tämän paneelin loppuun miettien vähän näitä meidän tämän päivän teemoja. Ja Turvals voi aloittaa ja mennään sitten järjestyksessä. No niin, mä itse asiassa aloitin sen jo. Tärkeintä silloin, kun te olette siinä onnellisessa iässä, missä te olette, on se, että osallistutte, pistätte kampoihin, kritisoitte, sanotte, että ette tarvitse vanhoja partoja. Kyllä me vapaaehtoisesti jossain vaiheessa väistymme, mutta ei ilman vastustusta. Kyllä, se on selvä. Rock, rauha ja rakkaus ja väestösopimuksen lisäksi kortsu ja koko pakkaus kaikille, että päästään sopimusta myöskin toteuttamaan käytännössä. Varmaankin olette kaikki huomanneet, että minä olen näistä ehdokkaista radikaalein. Niin että radikaali nuoriso, piirtäkää 7 lappuun, niin saadaan toinen kierros ja kunnon keskustelu Sauli Niinistön kanssa Suomen, Euroopan ja maailman tulevaisuudesta. Haavisto. No ehkä tärkeintä muistaa, että tulevaisuus ei ole siellä jossakin, vaan sitä oikeasti tehdään nyt, eikä ole jotain maailmaa, joka jossain tulevaisuudessa odottaa nuoria, vaan te vaikutatte tällä hetkellä siihen, millaiseksi tulevaisuus muodostuu. Käyttäkää kaikki mahdollisuudet myöskin kansainväliseen yhteistyöhön tämän Suomen politiikan lisäksi. Haatainen. Tulevaisuus tehdään tänään. Presidenttiä ei valita menneitä vuosikymmeniä varten, vaan tulevaisuuden rakentamista varten. Siitä syystä on tärkeää, että näissä vaaleissa kuuntelette sitä, mistä asioista presidentit puhuvat ja mitkä ovat teot ja sanat. Minusta puheiden pitää vastata myös sanoja. Siksi olen ehdokkaana, että haluan tehdä tulevaisuutta, joka on kestävä tälle sukupolvelle ja meidän tuleville sukupolville, meidän lapsillemme ja heidän lapsenlapsilleen. Me olemme moniarvoinen yhteiskunta, jossa on paljon erilaisia mielipiteitä ihmisille ja huolehtikaa äänellä siitä, että meillä tulee kahden kierroksen vaali. Toisen kierroksen jälkeen, kuka valitaankaan presidentiksi, hän koko 6 vuotta muistaa sen, että hän on tarvinnut valintansa tueksi myös muiden ehdokkaiden äänestäjäkunnasta ääniä. Ja se tuo sopivannuksen nöyryyttä ja pakottaa siihen, että ratkaisujen vaiheessa on pakko kuunnella myös eri mieltä olevia näkökulmia. Niistä sitten tehdään lopulta synteesi. Kiitos. Ja me järjestäjät halutaan kiittää ensinnäkin ehdokkaita, yleisöä täällä ja striimin takana. Ja toivottavasti tämä paneeli auttoi tekemään valinnan. Ja ennakkoäänestyshän alkoi tänään, eli voitte vaikka heti tämän jälkeen käydä äänestämässä. Tästä suoraan äänestämään tuli viesti täältä. Kiitos mun puolesta todella paljon.
Kiitos. Kiitoksia. Kiitoksia.